Hyvää huomenta, arvoisat katsojat. Ja mukavaa perjantai. Ja onko nämä rillit heti huurussa? Rillit huurussa. Joo. Joo, tänään siis paneudumme tähän jalkapalloon, mitä eilen meni pelit. Ronaldohan voitti. Eilen. Nyt on menossa tuo Sveitsi, Algeria, tuossa Sveitsi johtaa 2-0. Mä tuossa mietin vaan, että aika mielenkiintoista toi Sveitsi johtaa 2-0. No ollaanko me unohdettu Sveitsi kokonaan? Eli käykö niin kuin tuossa jääkiekossa, että Sveitsi ottaa sitten hopia? Mutta joo, katsotaan, että kaikki täällä toimii niin kuin kuuluu. No niin, nyt tässä on äänet päällä, niin mitäs, puhuis nyt jotain nyt kuunnella? Noin, äänet toimii ja pelit pelaa niin sanotusti. Joo, en tiedä, vähän huonosti on nyt nukuttu kyllä muutama yö, että on ollut vähän semmoista nihkeä tämä nukkuminen. Tietysti että on jalkapallopelit, mutta mä en jaksanut viime yönä katsoa kyllä Portugalin peliä, että se tuli liian myöhään vaan. Tuon edellisen Espanjan pelin mä katoin ja kyllä Espanja on hyvässä iskussa, että niin kuin oli odotettavaakin. Että mutta Sveitsikin näkyy täällä hyvin. Tuliko siellä nyt 3. maalia? Vai näyttääkö se vanhaa maalia? Huomenta vaan Katja. Kattoko Katja sen Ronaldon voittopelin? Ronaldohan voitti Katja eilen, niin katoiko se sen pelin? Ja tosiaan nyt Sveitsi tuossa jyrää tänä aamuna. Joo. Se olisi taas tukanleikkuu aika alkaa kasvaa. Et kattonut, luin ja sain kaverilta rapsaa siitä. Mikä on rapsaa? Mitä tarkoittaa rapsaa? Se on jotain paikallista slangia. En ole kuullutkaan rapsaa sanaa. Ai raportti, okei. No, en olisi tiennyt kyllä. Se on toimistoväen slangia ilmeisesti. Vähän niin kuin P. Virtasella slangia. Joo. Kohta katsotaan Katja pelitilanteet. En ole vielä katsonut tuolla potkupallosarjassa. Tuossa juuri äsken olevasta heräily ja laitoin tuon telkkarin päälle ja katson tuossa samalla Sveitsin peliä. Join tuossa niin kuin 1 kupin kahvia ja söin leivän tuossa ja nyt on 2 kuppi menossa. Tässä on juuri niin kuin herätty vasta perjantai-päivää ja aamu. Mikäs täällä tuli tähän alla? Mulla pyörii tommonen, kun mä laitoin tämän videon. Pyyntö, josko lopettaisi Metsämanin haukkumisen. Jos lopettaisit. Joku on tehnyt tommosen video, Forest Finn. Mikä toikin sitten on. Se on kyllä kumma, että noita tubettajia aina haukutaan. Ne tekee kuitenkin viihdettä, että mä en ymmärrä sitä haukkumista. Kai se on se kateus siinä suomalainen. Katja sanoi, mutta tuosta Sveitsin pelistä, niin hitto se, kun mun pelaaja sanoi maalia, mutta 2 muuta kyllä. No aina ei voi veikkaa oikein. Niin, eikä ihan ollut joka kerta. Mitäs mieltä Katja olet Ronaldon voitosta? Mitä herättääkö se ilon tunteita vai surun tunteita vai herättääkö se mitään tunteita? Tänään siellä on Argentiinan peli. Oliko se tänään sitten? Joo. Mutta Sveitsi on kyllä nyt yllättämään päin, musta vähän tuntuu. No Algeria vastuksena ei vähän ihan parasta A-ryhmää varmaan ole, mutta ei se nyt huonokaan joukkue ole.
Tänäänhän muuten on veronpalautuksen maksupäivä. Onko Katjalla lapio, että pääset lappaa sisään veronpalautuksiin ovelta? Eikö tänään ole veronpalautusten päivä, 3. päivä? No työeläkepäivä tänään ainakin oli, että se on yksi hyvä asia tässä, että päästyy vähän miettimään tämän päivän ruokailuja. Pitäisi vaan tuossa kalassa yrittää nyt pysyä, mutta saa nyt ne onnistuu. Kaatteessa Täpärällä oli Portugalin voitto. Ronaldo otti vähän kipinää, kun se otettiin pois kentältä. Niin, paras pelaaja pannaan sivuun, niin siinä olisi periaatteessa... No ei mä nyt toivo Portugalin tappiota, koska ehtiä se tehdä maaliin. Katjalla on veronpalautuksen maksupäivä vasta 3.9. Okei, joo. Tuossa on muuten hauskaa, kun toi verohallinto pistää nämä mätkyt maksu 1. päivä ja palautukset vasta 3. päivä. Että siinä ehtii isot korot tulee siitäkin. Mutta toi Sveitsi on mun mielestä niin aika pitkälle menee tuossa. Ei se voi enää hävitä. 26 minuuttia pelattu ja 26 minuuttia pelattu, 27 minuuttia 2-0 johto Algeria vastaan. Ei voi enää pelissä epäonnistua. Toki ihmeitä on tapahtunut jalkapallossa, mutta Algeria vastaan, niin mahdotontahan enää menettää johtopeliä. Mä juon tämän kahvin, niin katsotaan sitten noita pelitilanteet, mitä meillä on potkupallosarjassa. Katsotaan täläs nyt Senegal Ryssy kanssa. Mutta Marokkohan on ollut vakuuttava. Kun mä sanoin alkuun, että Marokko voi olla aika kova, ja se on ollut. Se on mun mielestä semmoinen ihan niin kuin, sanotaanko mitalijoukkue Marokko kyllä. Mutta kun Espanja voittaa, niin Marokko ei voi voittaa. Sehän on selkeä. Mä en tiedä, osuuko ne vastakkain. Ja mä en usko tuon Englantiin, että sillä vire pysyy. Mä en vaan usko. En tiedä, Englannin joukkueessa on aina joku outo juttu. Katsotaan, on Senegal Ryssi tuollaista, että se varmaan voito. Ja siellä on paitsiot päällä. Katsotaan nyt pelitintä, onko Katja siellä keulilla. Katja olisi varmaan ilmoittanut, ettei ilmoittaisiko se sen, että se on keulilla, en tiedä, katsotaan. Meikäläinen on siellä 6 potkupallosarjassa tällä hetkellä, että Ronaldon voitolla on vähän tullut pisteitä. Ja Fots 1993 on kärjessä, sillä oli muuten Espanjan pelaajia. Katja toisena, 20 pistettä, 18 pistettä kärkeä, Pokosta 3. Pallopudit 4. Saksala 5. Rautarunnari 6. AC Joulu 7. Kulmalippu 8. Erittäin hyvin sanottu 9. Eetu 10. Eirehti 11. 25 Edu 12. 13. FC Santaholma. Se on kyllä ihme, että Ari Korva pysyi tuossa 13. Se oli hänen pelitinen taktiikkansa ja hyvin toimii kyllä. Mutta tänäänhän on meillä vielä Ronaldo sai 16 pistettä. Hei, mullehan tulee lisää pisteitä tässä, kun niin 9 pistettä sai vaan Ronaldo. Aika vähän kyllä. Mutta mä en katsonut peliä, niin vaikea sanoa, että onko siellä K-peli sai 9 pistettä. Pitäisikö se nyt vaihtaa tuohon? Kun toi Saksan maalivahti ei enää pelaa. Voisi on kyllä.
Otetaan se sisään. Niin mikä sun veitsin pelaaja on tässä, Saka vai? Onko se? Ai, nyt on paha tuolla. Portugali, Espanja vastakkain tulee. Toi on kyllä väärin. Se on kyllä väärin. Portugali, Espanja peli tulee tuossa seuraavaksi, niin se on väärin. Oi. No vähän voi täältä katsoa, mikä se Katian pelaaja on. Manchambi. Tässäkin Manchambi 8 pistettä. Melkein yhtä paljon saa kuin Ronaldo. Kyllä nuo pistelaskutkin tuo väli tuntuu vähän omituiselta, että clean sheets, joo. Täällä on moni varmaan vielä nukkumassa, jotka ei nyt töihin mene, niin nukkumassa, kun on ollut jattanut noita pelejä. Että kun noi yöaikaan pelit, niin on ne vähän raskaita, vaikka miten ajattelisi. Se on se, että odottaa peliä ja sitten kun alkaa, niin ihan väsynyt ja niin edespäin. Se on semmoista nuokkumista, mutta ei enää kauan kestä. Tuossa aamustelin tekoälyn kanssa, vähän keskustelin pikkuhetken ja kysyin muutaman jutun. Ja taas tekoäly teki semmoisia olettamuksia niin sanotusti. Eli kun mä kysyn jotain, se olettaa, että mulla on joku tarve jotain tai jotain muuta. Ja taas täytyy siitä sitten käydä keskustelua, että ei tee oletuksia, vaan vastaa vaan kysymyksiin. Ja mä sanoin, että jos tulee siihen mun tarvetta lisäkysymyksiä, mä kysyn, mutta jos se koittaisi vaan vastata tuohon kysymykseen, mitä mä kysyin. Ja se on tekoälylle tällä hetkellä mahdotonta. Eli kun tekoäly on rakennettu sillä tavalla, jos sä kysyt vaikka, sanotaan esimerkkiin, kysyt vaikka paljonko kello on, niin tekoäly lähtee kellonajoista, riippuu missä päin maapalloa olet ja jossain paikassa on sitä ja jossain tätä. Eli tekoäly vastaa niin kuin johonkin kysymyksiin liian monipuolisesti, kun yksinkertainen vastaus olisi se paras ja monesti se eka vastaus olisi jopa oikea. Paitsi, että tuossa pari päivää sitten se vastasi kaikki ihan päin helvettiin. Niin se on kyllä tuossa tekoälyssä kehitettävää, että se pyrkii suoraviivaisempaan vastailuun. Nythän Katja on paikka tuossa pelissä, kulmapotku Sveitsille. Eipä tullutkaan. No niin, ei ollutkaan paikkaa. Paikka oli, paikka meni. Mutta ei toi Algeria tuolla pelillä niin selkeästi niin kuulukaan jatkoon. Ja, kyllä tuossa Sveitsi vie enää tuosta ei voi enää kääntyä. 2 minuuttia peliaikaa, alle 2 minuuttia. Joo, Sveitsi ottaa hopeita niin kuin tuolla jääkiekossa. Monelta se Argentiinan peli tulee, onko se ihmisten aikoihin katsottavista? Mulla on täällä Varkuets vaihtomiehenä 9 pistettä meni metsään tollakin. Kyllä se on vähän säälittävää, että. Mutta saanko mä kasattua tästä joukkuetta sillä tavalla, että ei tarvitsisi tehdä pahemmin vaihtoja?
Voi olla. Ai Pekka Nappiukko on pelannut jalkapalloa. Oli jopa valittu loppujen joukkoon. 40 kisat jäi vetämättä, sanoi vanhempana olisi saanut olla pelaamatta, jalat kipeät, jotkut oli potkinut. Joo, kyllähän toi rankkaa toi jalkapallo, jalkapallo on rankkaa jaloilla. Monilla jalkapalloilla on tämmöiset jalat, eli ne tulee tommoseksi pyöreiksi jalat, kun ne potkii palloa, ja siitähän se ei iän myötä palaudu sitten. Että kyllä toi niinku jalkapallossa se on niin energiaa kuluttaja raju laji jaloille kyllä, että ei se mitään herkkuu kyllä ole. Mutta tietysti nämä nykyajan pelaajat, niillä on hyvät ravinteet ja muut, että ne ei välttämättä, tuolla jollain tavalla saattaa tuo jalkojen kierrous jalkapallossa tulla ravinnon puutteesta. Entisaikahan meillä oli jopa riisitautia Suomessa ja niin edespäin, että silläkin varmaan vaikutusta, mutta emme tiedä huomioiko sen nykypäivän pelissä tuonne, että jalat ei mene mutkalle jalkapalloilijalle. Mutta kyllähän siinä monta osumaa tulee jalkoihin. Ai yhdeltä tulee ja Katja on siihen satsannut. Australia ja Egypti tulee 21. No siinä on kyllä myös semmoinen jalkapallopari, että se on vähän niin kuin, sanotaanko semmoinen niin kuin, no voiko nyt sanoa, että se on hukkapeli niin sanotusti. Noista nyt kumpikaan ei kovin pitkälle mene. Onhan tuolla yllättäviä mun mielestä on tuossa jalkapallossa, kun siellä on Kanada ja Yhdysvallassa jatkoissa, ja sitten jos menee vielä Australia niin, ja Sveitsikin meni, niin onhan siellä nyt yllätystä mun mielestä kyllä. Ja jääkö ne siihen sitten? Jääkö ne siihen sitten? Katsotaan Katja toi sun juttus tuossa, kun sanoit, että Ronaldo otettiin pois niin sanotusti kiukuttelun takia, mutta katsotaan nyt, että paljon se oli pelattu, että oliko se vain, että sitä säästetään. Että ei tässä uskota Katja ihan suoraan raporttia näin. Joo, 9 minuuttia ennen loppua otti Ronaldo pois Katja, niin ei se nyt tarkoita, että se kiukuttelee, sitä vaan säästettiin. Mielenkiintoinen, nyt kannatti tarkistaa tämä Katjan raporttikin. Ronaldo säästetään seuraavaan peliin, Katja, sen takia se on Espanja vastassa seuraavaksi, niin se on kyllä kova peli. Nyt on paha peli kyllä kaiken kaikkiaan. Katja sanoi, että ei sitä kiukuttelun takia otettu, vaan se kiukutteli, kun otettiin pois. Totta kai, maalintekijän kuuluukin tehdä niin. Siellä on vähän sillä tavalla, että kuka sieltä tulee Katja kiltisti maailmanmestaruuspelissä pois kentältä, sanoppa se. Ei kovin monikaan, jos se on sitten ihan puhki pelillisesti, niin näin se vaan menee. Pelaajan tehtävähän on pelata eikä istua vaihtopenkille. Mietipä, jos Kane otettaisiin vaihtoon, niin mikä rutiina siellä olisi siellä vaihtopenki. Se paiskoisi noita juomapulloja ja muita ihan varmasti. Ja moni muukin. Eli pelaajan tarkoitus on pysyä kentällä ja pelata pelit, mutta valmentaja on varmaan säästänyt Espanja-peliin, mä vähän epäilen kyllä. Ne on katsonut, että peli on niin sanotusti jo voitettu, vaikka no joo, kyllä valmentajilla se tietty silmä on, mutta ei se aina pidä paikkaansa. Nakkimuusimilla aikuiset ihmiset ei kiukuttele. No sun kannattaa varmaan nakkimuusi kerran elämässä käydä kaupassa tai ravintolassa tai liikenteessä. Eikä noin sillä tavalla oikein vielä. No Ronaldo on tietysti 41, että on se voi jo aika aikuinen olla, mutta
Pelaajathan on siis aika nuoria. Nämä on ihan melkein teinejä nämä pelaamat. Pari poikkeusta lukuun ottamatta. Eli nuoriahan ei siellä nyt vanhat jaksaisi juostakaan tietenkään. Katsotaan, miten Messi kiukuttelee ensin. Mä en kyllä jaksa sitä matsia katsoa, kun ei siinä oikein mitään mielenkiintoa. Ei mä sitä Messin pomppimista jaksa katsoa. Toi olisi ollut, kun Ronaldo voitti pelin, niin sen mä olisin voinut katsoa, mutta se jäi nyt, kun yöllä tulee, niin ei pysty. Ei vaan niin kuin jaksa. Toi on vähän 10 aikaakin rupeaa olemaan sillä, että no tänään tulee se Australia Egypti aikaisemmin, mutta en mä nyt tiedä jaksa, kun mä katsoa, onko sitä mielenkiintoa. Sveitsi meni jatkoon, joo. Katsotaan, päivittyykö tänne nyt toi. Vielä ei päivittynyt tänne. Mutta Suomessa on kyllä jotenkin outoa tämä Messi-fanitus. Messi on semmoinen niin kuin mitään sanomattoman näköinen jätkä ja muuta, niin sen takia. Ronaldo taas on komea ja ulospäin suuntautunut. Se on suomalaisille punainen vaate. Ihminen ei saa olla komea eikä saa olla ulospäin suuntautunut. Täytyy olla semmoinen jurnottaja, puskissa liikkuva, niin suomalaisten suosikki. Näin se vaan on. Vai mitä mieltä naisten jalkapallosta? Mun mielestä hienoa, että suomalaiset on pärjännyt siitä kohtuullisesti. Eli sehän on, naiset taas pelastaa tämän Suomen jalkapallonkin, mä luulen näin. Ja mä oon katsonut noita jonkun verran noista naisten pelejä, niin ne alkaa olla ihan niin kuin hyviä jo naisten pelit. Et ei ole enää sillä tavalla, että ne sutii ja potkii mihin sattuu ja löntystää pallolle. Et nyt niin monessa pelissä naiset on pelannut erittäin hyvin, kun seuraa. Et kyllä naisten jalkapallon taso on noussut. Ja se on hyvä, koska ei oteta mitään kantaa tähän sukupuolijuttuun. Otetaan kantaa siihen, että suomalainen joukkue rupeaa pärjäämään maailman tasolla, niin se on ihan sama, onko se miehiä vai naisia. Et hyvä, hieno asiahan se. Hieno asia. Naiset pelastaa Suomen jalkapallon. Eihän sillä tietenkään naisten jalkapallon samanlaista suosioa ole tässä, mutta kuitenkin ihan hyvä. Mutta jääkiekosta mä en oikein, se ei ole kyllä naisten laji. Jalkapallo nyt sopii ehkä paremmin, mutta jääkiekko mun mielestä se on kyllä ukkojen laji kaiken kaikkiaan. Et joka lajiin ei pitäisi naisten mennä mun mielestä mukaan. Että en sen takia, ettei ne jotkut pystyy sitä tekemään, siitä ei ole kyse, mutta kyllä se, mä oon semmoinen vähän vanha jurrikka näissä sukupuolirooleissa vielä, että mun mielestä jalkapallo menee naislajina ihan hyvin. Hyvin kuitenkin se on semmoinen laji, mutta jääkiekko taas ei mene. En mä jaksa katsoa kyllä naisten jääkiekkoa. Tennishän sitten taas on oikeinkin naisten laji jonkun mielestä rantalentopallo, mutta siinä on jotkut muut asiat kuin se pelillinen saavutus, mä luulisin näin. Huomenta vaan Kerppeni. Kerppeni jaksaa termari väkevä kahvia viereen ja menee 4 vuotta ennen kuin näitä otteluita tulee taas. Mutta nehän voi katsoa jälkikäteen Kerppeni, jos nukkuu sieltä, vetää semmoiset kauneusunet, kun on pelit, ja sitten seuraavana päivänä hakee sen vaikka MTV-palvelusta ton pelin ja katsoo sieltä, tai mistä nyt katsoo. Areenastakin saattaa löytyä jälkilähetyksen, niin voi aamukahvin lomassa katsoa sen pelin. Eihän siitä tiedä. No tietysti teksti-TV:tä ei saa pistää päälle. Mutta muutenhan se peli niin pystyy katsomaan aamusta, että siellä Portugali, Romania. Ronaldohan teki tuossa maali, hylättiinkö se? No kyllä oli pienestä kiinni. Joo, siinä taas tuomari oli ilkiö. Kroatiahan on johtanut tätä 1-0.
Tuolla oli rankkarin paikka ja nyt Ronaldo vetää rankkari. Ja se oli se varmempi tuo Ronaldon maali. Mutta siinä oli aikaisemmin, Ronaldo teki maalin, mutta oli aika pienestä kiinni toi Paitsio. Mutta Paitsio yleensä on pienestä kiinni. Kerppeli sana, ei, peli on menetetty siinä vaiheessa, kun jälkilähetyksiä ruvetaan katselemaan. Onko näin, Kerppeli? Mutta ajatuksen tasolla, niin jos ei jaksa valvoa yöllä, niin kun mä oon katsonut noita eilenkin katsoin tuon iltapeliä ja sitten menin nukkuun, niin vähän rauhaton se uni, että on huonosti nukuttu, niin en millään olisi kyllä yöllä jaksanut katsoa. Ja tänäänkään ei olisi aamulähetystä ollut, jos mä olisin katsonut, ei jumaklavita, kun nytkin on silmät ihan niin töppelät, mitä ne nyt onkin. Tällä kesällä vielä, kun tuntuu, että toi siitepölyt ja muut kun on ja nukkuu huonosti, on liian valosaa, niin silmät on kuin semmoiset, no ei ne ole kuin särjiä, ei ne ole punaiset, mutta ne on semmoiset, kun olisi kilo hiekkaa silmissä, että sieltä se tuntuu. Että ei ole hiekkaa alakerrassa, vaan yläkerrassa silmissä, niin semmoinen on aina tämä kesä ja eikä se siitä muutu. Tämä valoisuushan sen tekee, kun aamusta iltaan aurinko paistaa tai on valoisaa. Eilenhän toki ei aurinko paistanut, saatu vettä, mutta kuitenkin valoisaa on aamusta iltaan, niin kyllä se vaikuttaa tuohon, mulla ainakin tuohon nukkumiseen. Mä en tiedä, kun mä oon katsonut jossain elokuvissa, niin ne käyttää semmoisia silmälappuja. En mä tiedä, toimisiko, rupeeko ne kutittamaan. Onko joku, Katja on varmaan kokeillut silmälappuja. Niin millaiset, rupeeko ne niinku kutittamaan, sitten se kuminauha tuossa painaa yöllä. Ja kyllä mä luulen, jos mä laittaisin semmoiset silmälaput, mä jossain vaiheessa yöllä repisin sen pois ja se olisi katki ja poikki ja puhkis sen jälkeen se silmälaput. Näin mä luulen, että ei toimisi mulla ehkä. Kerppenen sanoi, että tosiasia en minäkään ole jaksanut katsella, kun alkoi illanpeli. Niin, näin se on, Kerppinen. Minä jo hetken uskoin, että sä oot tollottanut yötä myöten, mutta ethän sä toki olisi lähetyksessä, jos sä olisit näin tehnyt. Nythän sä nukkusit. Brasilia ja Norja täytyy väkisin katsella. Katsotaan, että silmälaput kuulemma toimii. Duunikaveri olisi se ainoa vaihtoehto. Sanoisi, että kesti muutaman päivän tottuu niin, ja hän on mies. Niin, mutta onko se Katja miesten mies? Pitää muistaa sekin, että meillähän on eritasoisia miehiä. Toiset on miehiä ja toiset on miesten miehiä, jotkut äijiäkin. Niin siinä on iso ero. Eli kyllähän monet nykyajan miehet, niin ei ne kyllä mitään äijiä ole, kattelee, näin sanotusti. Ja mä en tiedä, onko se hyvä vai huono asia, mutta mä en tiedä, miten toi äijälle sopii sitten toi. Kyllä mä ainakin itse repisin ne hemmettiin päästä yön aikana. Mutta kyllähän meidän monet äijät käyttää niin snorkkeliikin. Yöllä noihin hengityskatkoksiin. Monet miehet pystyy niihinkin sopeutumaan. Niin mä en kyllä pystyisi missään tapauksessa. Ääni pelkästään, kun suhisee se laite. Kaikkihan toki tottuu, mutta mä en kyllä totuttautuskaan. Mieluummin pudottaa painoa ja nukkuu kyljellään. Mä sanoisin näin. Katja sanoo, että on se miesten mies. Mutta Katja, se on sun arvio. Se täytyy miesten arvioida, kuka on miesten mies. No joo, nämä nyt on näitä. En mä itsekään koe, että mä oon mikään miesten mies tai äijä. Mä oon niinku prinsessa. Tai vaimo kutsuu mua prinsessaksi ja se on mun mielestä hyvä niin meikäläisen sopiva. Että mä oon vähän semmonen niin sen tyylinen mies taas, että tykkään itse tehdä ruuat ja tykkään siisteydestä ja niin edespäin. Että se on mulla se juttu. Ja sitten jos miettii tämä just, kun se prinsessa nukkui siellä, ja paljon niitä patjoja oli, niin siellä oli herne siellä alla, niin se tunsi sen, että mä oon vähän sellainen. Kärppäiset pimeysverhot on hyvä, kun tekee yötöitä ja pitää päivällä nukkua.
Katja sanoo, että sä oot prinsessa, kun Ronaldoa fanitat. No joo, voi se näinkin olla kyllä, mutta mä en ole tommonen suomalainen juntti, mikä tuommoista umpitylsää Messiä ihannoi. Mun mielestä se Messi on todella tylsä ja semmoinen, no joo, se on suomalaiseen luonteeseen sopii tuommoinen mököttäjä ja puskassa hiihtelijä, se sopii ehkä suomalaiseen. Ja lisäksi käyttänyt vielä kasvuhormonia toi Messi, niin siinä on monta semmoista juttua. Jos pelaaja on erittäin tuommoinen ulospäin suuntautunut iloinen, niin suomalaiset ei tykkää siitä. Eli sen pitäisi olla tämmöinen mököttäjä, niin sitten se on hyvä. Mutta tämä on Katja näitä. Kerppelis taitaviin on molemmat. Se on totta, molemmat on hyviä pelaajia. Tämän mä niin kuin sanon. Myöntääkö Katja, että molemmat on hyviä pelaajia? Myöntääkö Katja sen? Näin suoraan sanottuna. Mä oon samaa mieltä, että molemmat on hyviä pelaajia. Eikä toi Haalandikaan kyllä huono ole. Olisiko Kanella sitten jo aika vähän ohi, mutta Haalandihan on nouseva suuruus. Ja sitten on toi Ranskan joukkueen B. Ja sitten on tämä Espanjan Jymali. Katja sanoi, että Kande ottaa testiin Tokmanin unimaski. Mitäs sillä nyt tekee sitten? Mitäs tuommoisella unimaskilla tekee? Tuleeko siinä unilääkettä mukana vai mikä se on? Kyllähän tuossa niin korona-aikaan noin maskitkin, niin kuka pystyy pitämään? En minä ainakaan pystynyt pitämään. Enkä mä tarvi unimaskia, kun mä oon sitä mieltä, että kun tää on, mietipä Katja, mä oon kohta 70. Niin kuinka monta kesää mä oon nukkunut huonosti, mietipä. Niin meinaatko tässä vaiheessa ruveta jotain muutoksia tekemään enää? Eihän siinä ole niin järjen häivää. Siinä on aika monta kesää valvottu aina ja samat jutut, että silmät on täynnä santapaperia ja hiekkaa ja niin edespäin. Mutta se on sitten taas loppu, kun syksy alkaa. Eli samat kuviot on menty joka kesä, ei se siitä miksikään muuta. Katja sanoo, että se on just ne silmälaput. Joo, se on kamala raha pistää 3,77 € tuommoiseen. Niin. Jos miettii, niin kuin mä muistan nuorempana, kun oltiin noissa festarireissuilla esimerkiksi, niin kyllä se pieni rasite ollut, kun me nukuttiin jossain välillä heinäsuopassa jopa, kun ei ollut mitään majoituspaikkaa, nukuttiin, niin kyllä se iso ongelma oli, kun me mentiin nukkuu sinne, niin mä en saanut unta, ja sitten kaveri vieressä kuorsasi täysillä heti, kun se pääsi selälleen, niin rupesi kuorsaan, niin kyllä siinä on tietynlainen se unijuttu erilainen. Jotkut pystyy nukahtaa jopa kävellessään, mutta ei mulla ei ole semmoista kyllä. Kyllä tuo uni on lahja, hyvä uni, niin se on lahja. Lahja kyllä, jos ihminen pystyy hyvin nukkumaan. Se auttaa monessa asiassa. Kerppeni sanoo, että pistetään korvan taakse, täytyy katsoa seuraavalla kerralla, kun käy. Tokmanin unimaski, joo. Temusta saisi vielä halvemmalla. Nythän muuten Temuun tuli tämä 3 € lisä tuotekohtainen. Ja voin kertoa, että mulla on tällä hetkellä Temu-paketti tulossa, mutta mä tilasin sen ennen kuin tuli tämä voimaan tämä säädös. Eli mulle tulee vielä Temu-paketti ilman tätä tullimaksua. Ja se on jo ohittanut tullin, että siinä mielessä. Eli mulle ei tullut tätä tullimaksua, kun tilasin ennen. Tilasiko Katja ennen tätä ekaa päivää niin Temu-paketti? Se olisi kannattanut silloin tilaa, jos tarvitsi jotain. Mutta toisaalta mä mietin, jos mullakin on sellaisia tarvikkeita, mitä mä tarvin, mä tilaan niitä yhden satsin ja hyväksyn sen 3 € siinä hinnassa vertailen. Sehän on palvelun tarjoaja, joka maksaa, ei mun tarvi missään sitä maksaa. Et se näkyy tuotteen hinnassa. Jos tuote on ennen maksanut 7 € ja nyt se maksaa 10 €, jos on kilpailukykyinen hinta, niin ei se haittaa yhtään mitään. Eli kyllä tuonne kun menee Tokmanille ja Prismaa ostamaan, niin kyllä ne hinnat ja Sittarin ne hinnat on moninkertaiset Temu-hintoihin samasta tavarasta. Kerppinen, että vuorokausirytmi on tärkeä, aamulla aikaisin ylös, niin illalla uni maittaa. En mä siihenkään usko. Kyllä tässä on kuule niin
monta systeemiä ollut elämäaikana ja se on vaan silloin valvotaan kun valvotuttaa ja nukutaan jos uni tulee. Ei se sen kummallisempaa. Niin. Ihmisillä on vaan erilaiset unirytmit, se vaan on, eikä ne muutu, niitä ei pysty oikeastaan silleen muokkaamaan. Ainakaan jos työelämässä tai muualla on. Että mä oon itsekin ollut joskus yötyössä ja 2-vuorotyössä ja niin edespäin. Niin mun mielestä omalla tavalla tuo 2-vuorotyö sopi mulle aika hyvin, kun iltapäivällä töihin ja sitten illalla pois, niin se sopi erittäin hyvin kyllä. Siinä pystyi vielä kiekkomaan jonkun aikaa. Yötyö taas ei sopinut, tuli syötyä aina liikaa nakkikioskeilla. Katja ei ole ikinä tilannut Temusta, enkä tule tilaamaankaan. Katja ei ole ikinä juonut maitoa, eikä juo. Jos mä oon prinsessa, niin Katja on kyllä sitten äijä. Katja ei ole ikinä tilannut Temusta, eikä ikinä juonut maitoa, eikä tilaa, eikä juo. Ai saatana. Sä saat Katja tänään naurut aamusta aikaiseksi. Ja sehän on positiivista, että iloisesti mennään. Pekka sanoi, että aikanaan kun rahtilaivassa oli 2 miehen hytit ja pieniä, siinä oli sopeutumista. Juu, ei tarvinnut pelkästään omia pieruja haistella, että sehän oli Pekka omalla tavallaan sitten niin kuin ilmastointi tai hajusteet ei ollut pelkästään omasta takaa sitten. Katja, tuo pätee myös, koska maitoallergia. Katjalla on siis temuallergia ja maitoallergia, näinkö se on ymmärrettävä? Onko Katjalla myös kiinalaisten auton allergia? Onko sinulla sellainen? Nythän jotain halvalla tuotetaan jotain kiinalaista sähköautoa, mutta mä en oikein tiedä. Mulla ei tule elämässäni enää mitään sähköautoja. Mä menen tuolla pienellä bensavehkeellä ja se riittää mulle hyvin. Se on näppärä, kiva ja halpa ja edullinen ja toimii hyvin, niin sillä mennään. Katja sanoo, että sellainenkin löytyy. Kiina-autoallergia. Joo. Kerppäin sanoo, että Temu kiertää veron, kun lähettää taveran EU-ssa oleviin varastoihin tämän 3 veron väliaikainen. Loppuvuodesta tulee uusi systeemi, mikä puree EU-varastoista lähettämisen. Katja sanoo, että Toyotalla mennään, eli Kiina-autolla. Ja Katjahan on sitä ikäluokkaa, kun et Kiina, ei Kiina, vaan siis Japani autolla tietysti Toyota. Katjahan on sitä ikäluokkaa myöskin, kun alkoi niitä Japanista tulemaan niitä autoja aikoinaan. Datsunia ja Toyota ja mitä sieltä nyt tuli sitten aikoinaan. Datsunia oli kova 70-luvun auto kyllä. Se oli niin pieni kulutuksen ärhäkkä peli ja niin edespäin. Niin kyllä se oli kyllä ja suhkot edullinen siihen aikaan. Eihän tuo auto ollut ikinä ilmasto ollut. Oh. No Kerppeni, tässä on nyt hieno homma, kun Temua yritetään suitsia, niin katsotaan, miten Tokmanilla ja Prismas nousee hinnat tämän ansiosta, kun Temu-tavaraa myydään nyt kalliimmalla hinnalla. Toi Keskinenkin oli kyläkaupalle tilannut Temusta tavaraa myyntiin. Nythän Keskinenkin joutuu hintoja muuttaa. Mutta kyllä tuo Keskisen kyläkauppa on mennyt huonoon suuntaan. Kyllä se on mennyt alaspäin. Eli nyt kun siellä on tullut käyty ohimenen muutama kerran hakemaan sihijuomaa, mikä sinänsä on kyläkaupan paras tuote. Siinä on niin vähän hiilidioksidia, niin tai siis hiilihappoa, niin kyllä siellä kaupassa tarjonta, esimerkiksi isojen miesten puolelle kun menee, niin eihän sieltä löydy edes useammalla X:llä mitään tavaraa, ja valikoima on todella huono. Eli kun Temun sivun kun avaa, niin sieltä löytyy 100 eri väriä koko paidoissa, mutta tuolta Keskiseltä isojen miesten puolelta löydy, kun sielläkin oli esimerkiksi viimeksi, mä katsoin tuotteita, mitkä joppu L:ään ja XL:ään. Onko ne isojen miesten tuotteet XL ja L? Mitä mieltä te olette? Eli kyllä toi Keskinen paino on tuohon kyläkaupan pyörittämiseen nyt kyllä jäänyt, että
Sillä on muut kuviot mieleen. Ei se varmaan jaksa enää. Pitäisiköhän Toivon kasvaa tuossa? Toivon varaan laskemme kivenkaupan uuden nousu. Katsotaan, että on ollut Nissan ja monen monta. No sit välillä Jenkeistä Chrysleria, nyt on Toyota. Chrysleri, jos on ollut, niin sä tiedät nämä kaasutin ongelmat. Kaikissa Chryslereissa oli se ongelma, että bensa haisi ja kaasuttimet toimi huonosti. Se oli, mullakin oli Chrysler ja siinä oli se sama ongelma. Kaikissa Chryslereissa, mitä mä tiedän. Mulla oli myöskin toi PT Cruiseri, siinä oli sama juttu kanssa. Bensa haisi, kun sillä ajeli. Sitä toi Chrysleri ei osaa tehdä. Bensan syöttöä, että siellä on aina joku probleema. Katos, erittäin hyvin sanottu, joko sä oot tarkistanut päivän pelitilanteen. Kerppinen, se on nimenomaan sama tavara, mitä Suomessa ylihintään, eikä ole yhtä vaarallista, kuten Temusta tullessa. Niin, Temusta tulee sama tavara, niin se vaarallisuus häviää rajalla, ja Prismassa se on sitten turvallista. Se on kyllä mielenkiintoista. Mä en ole tehnyt tuon vertailun noista Temu-kengistä ja monesta muusta tavarasta, niin Prismassa on täysin sama tuote 4 kertaa kalliimpana, ja sitten myöskin City Marketista on löytänyt noita Kiinatuotteita. Samoja tavaroita, mitä Temu myy ja niin edespäin. Mutta se on ehkä yksi, mitä Suomessa ei sillä tavalla kaupassa. Temu-elektroniikkaa ei ole niin myynnissä. Et sitä en ainakaan näin otannalla, niin en ole sitä huomannut. Että kyllä nuo elektroniikka taitaa olla näissä kauppoilla vielä mahti tuohon. Mutta kyllä Temusta saa ihan samalla lailla. Ja onhan tuossa, kun joku puhuu siitä, että noissa syttyy palamaan noita Temun tuotteet. No mulla on yksi se kellokamera, mikä syttyi palamaan aikoinaan. Tai se muuntaja siinä, tai se piuha. Rupesi kärymään, mutta muuten noin on toiminut ihan samalla lailla kuin Suomessakin nämä ostetut. Ja sitten oli ihan yhteen aikaan toi iPhonekin, muutamat syttyi palaa ja niin edespäin. Että sieltä Kiinastahan on puhelimetkin tulee meille. Ei niitä tehdä missään niin Mäntsälän takana niin sanotusti. Kiinastahan ne tulee. Kattisan keskisessä oli kovin kusetus se vanha suklaamyynti, sellaista sai siis lain mukaan tehdä. Saa tehdä, Katja, jos ne tarkistaa tuotteen laadun, mutta tarkistaako ne? Tuossa oli muuten nyt, kun viimeksi kävi keskisellä, niin silloin kun mä kävin kuvaamassa, niin siinä oli 3 revyä 5. Nyt viimeksi kun kävin siinä, niin siinä oli samat suklaat edelleen ja nyt oli 3 suklaalevyä 3 eurolle, eli euron kappale, eli keskinen edelleen myy noita vanhoja suklaita. Ja toi on kyllä huonoa markkinointia, kun periaatteessa tuommoinen kyläkaupan suklaalevy, niin sehän on niin kuin tämmöinen tuliainen. Joku ostaa tuliaisen jollekin tutulleen tuon suklaa, ja sitten kun se vie sen tuliaisen perille, niin se on valmiiksi jo vanhaa. Eli on kyllä aika huono mainos kyläkaupalle. Ja tuolla hotellihuoneessa, kun sinne menee, niin siellä on myöskin se suklaa, ja ne on myöskin vanhoilla päiväyksillä, tai aika nippanappa päiväyksillä. Eli nuo suklaat on varmaan tuotu sieltä hotellihuoneesta siihen myyntiin. Mutta huono mainos on tommonen. Erittäin hyvä, että menit ohi, mutta et pahasti ollenkaan. Tänään Messi tekee maalin, niin sittenhän se on selkeä ero taas alaspäin. Katja sanoi, että käy laittamassa koirille sapuskaa. Kerppinen, että ammattimies, purkin avaaja Temussa 10,90, Suomessa 34 €, täysin sama on kuva, mistä voi todeta. Niin, kyllä siellä on paljon muutakin, samaa tavaraa. Ainut ero tuossa Temussa on ehkä se, kun sä menet jonnekin Tokmanille hakee jotain tavaraa, niin siellä on tasan 1 väri ja 1 koko. Ei paljon muuta, mutta sitten Temusta niitä löytyy värejä, pilvin pimeä ja kaikkia lisukkeita. Että ajatelkaa nyt tuommoinen juomapullokin. Juomapullo, minkä ostat esimerkiksi Tokmanilta tai Prismasta tai Sittarista. Mitä näitä nyt on? Halpahallista Minimanista. Ostat tämmöisen juomapullon, mikä on tämmöinen niin kuin metallinen, eli ei ole muovia, vaan mä sanoin, että ostat tämmöisen muovipullon. Ei siis muovipullon, vaan ostat tämmöisen
metallisen juomapullon, niin ostat näistä kyseisistä Suomi-kaupoista, niin siellä on suurin piirtein yhtä väriä ja niin edespäin. On niitä. Okei, niitä löytyy ja maksaa sen 2,30 kappale. Jos tiedätte, mitä mä tarkoitan. Vähän niin kuin tuo meikäläisen sen fanikaupan juomapullo. Niin joo, tosiaan löytyy suurin piirtein. No joo, tämä on vähän isompi, mitä näissä kaupoissa, missä on semmoinen isompi suuaukko, mutta erittäin hyviä, pitää viileänä. Niin noita löytyy Suomen kaupasta suurin piirtein yksivärisiä ja ilman lisukkeita. Temusta kun tilaa tommosen, niin se maksaa 10 ja siinä on vielä siinä korkissa on erikseen teelle. Saat teepussin laitettu erikseen siihen ja pystyt teetä tekemään erikseen, eli on se mielenkiintoista. Eli Suomessa on tosiaan halvimman mukaan myydään näissä meidän Tokmanneilla ja Prismoissa ja Sittareissa, mutta sitten kun haluat siihen jotain ekstraa, niin Temusta löytyy ja hinta putoo, eli tämä on tämä juttu. Eihän sitä, jos tarvii vaan mustan kepin, mitä ostelee, niin se löytyy kyllä Suomestakin, mutta jos haluat siihen jotain värikkyyttä tai jotain muuta ekstraa, niin kyllä se vaan Temusta löytyy. Ai sulla on Messi ja pari muuta argentiinalaista, okei. No se nähdään sitten, ei nyt pelata etukäteen pelejä. Ei tiedä, sehän voi olla, että Messi saa punaisen kortin. Huonon käytöksen takia. Joo, mitäs vasta Argentiina? Se on vielä ei ole näykkää, se pelaa tänään vasta. Joo. Ei kun toihan mun piti katsoa. Katsotaan paljon, mutta mä en ole tyytyväinen tähän 6. tilaan, että tämä on mun mielestä aika huono. Ja sulla on 9. sija, me ollaan vaihdettu vähän niin kuin sijoitusta ja sulla on 273, sä oot 26 pistettä jäljessä, niin siinä on kyllä tiukkaa tehdä, kun mullakin on Messi tuolla mukana, niin millä sä voit sen nyt saada sitten, et millään. Eli Medna sulla on. Eli ei mitään mahdollisuuksia ottaa kiinni meikäläistä. Mutta seuraavalla kierroksilla sitten erittäin hyvin sanottu. Joo, sä oot heittänyt Martinetsin pois ja niin. Seuraavalla kierroksella menet ohi. Okei, onnea tähän tavoitteeseen. Seuraava kierros onkin paha. No en mä tiedä. Kyllähän on toi kyllä paha toi Portugali-Espanja-peli. Ne tuntee toisensa aika hyvin nämä joukkueet ja valmennussysteemit ja kaikki, niin se on kyllä vaikea peli. Mä sanoisin melkein, että toi Espanja-Portugali-peli menee jatkoajalle. Mä melkein sanoisin näin, ja rankkarikisaahan se menee. Ja sitten jos mietitään maalintekijä, Ronaldohan on varma maalintekijä, mutta mites Portugalilla muut maalintekijät? Siinä oli vähän hajontaa, ja Espanjalla on kovat maalintekijät kyllä. Eli Yhamal varmaan, on Espanjalla paremmat, niin kuin laajempi se maalinteko. Mutta jos maalintekijä, Ronaldohan olisi paras on tekee maaleja, mutta kyllä tuolla Espanjalla on siis laajempi se maalintekijä katras siellä, mä sanoisin näin. Katja, sä oot erittäin hyvin sanottu, säkin sä oot sanonut Argentiinaan sama kuin minä. Joo. Kanada, Marokko, sekin on vaikea, vaikka Marokkoa veikkaan. Brasilia, Norja ei ole helppo, ynnä muu pelit. Niin, joo, Marokko on kova. Mä oon sanonut tuosta Marokosta, että se voi olla kyllä Afrikan joukkueesta jopa paras.
Niin se on kyllä hyvä ja kurinalainen joukkue. Kanada ei ole huono sekään, mutta ei se varmaan, en tiedä, mutta kyllä Brasilia ton Norjan voittaa. Kyllä se vaan näin on. Tässä kun me ollaan puhuttu siitä aina, että kun näissä joukkueissa on näitä tähtipelaajia, niin tuossa oli just Espanjan pelissä, kun selostajakin sanoi tämän saman, kun tätä Jamalia vahdattiin niin paljon, niin muut sai pelitilaa. Niin sama voi olla sitten tuossa Brasilia Norjassakin, että Hollandia vahdataan niin paljon, niin muut pelaajat saa tilaa sitten. Et siinä on se juttu. Eli se ei tarkoita, se on sama kuin Ronaldokin on kentällä, sitä vahdataan erityisen paljon, niin silloin muut pelaajat saa mahdollisuuden. Että näin se menee, että hyvä pelaaja ei ole se, että mikä pelkästään tekee maalia, vaan se on myöskin mikä vetää näitä puolustajia puoleensa. Tuossa yhdessäkin pelissä niin Ronaldolla oli koko ajan 3 ukkoa kimpussa. Kyllä siitä on vähän hankala tehdä maaleja. Kyllä se vaan näin on. Katja, seuraavaksi tulee hankalat vaihdot. No otat niin Ronaldon kentälle, Katja, pienenä vinkkinä sulle. Heität sen Messin lepikkoon ja otat Ronaldon joukkueessa. Meksiko, Englanti paha. Ei ole, Meksiko ton voittaa. Toi on helpoimpia noista peleistä, toi Meksiko, Englanti. Eli Meksikohan sen voittaa. Katja pisti höpö. Eli kyllä toi Meksiko sen vie. Et Englannin taru loppuu seuraavaan peliin taas. Toki on nyt päässyt vähän pitemmälle kuin normaalisti, mutta seuraava matsi, niin Meksiko ei ole päästänyt yhtään maalia ja mä en usko, että se nytkään tulee sen tekemään. Meksikolla on aika hyvä puolustus ja maalivahti ja muuten, että ei se Englanti läpäise sitä. Ainut tilanteet tietysti kulmapotkut voi olla, mutta Yhdysvallat, Belgia. No Yhdysvallat voittaa. Belgia on semmoinen tasapelijoukkue, että Belgiat puuttuu semmoinen oikein ison luokan tähti, että siellä ei ole semmoista vaan. Tai Lukaku kai on, mutta tiedä, miten sen kunto riittää, se on niin isokokoinen pelaaja. Katsotaan, että Englannissa oli nyt ideoitu lapset pois maanantaina koulusta ja viinavirta aamusaika, kun Englanti pelaa, aikamoista. No tuossa huomaa, miten tärkeä se on myöskin Englannissa tuo jalkapallo yhteiskunnallisesti. Se ylittää kaiken muun ja Englantihan on jalkapallomaa, eihän siitä mihinkään pääse. Eli maailman kovin sarjahan se Englannissa on, mutta se johtuu paljon siitä, että siellä on ulkomaisia pelaajia. Mutta ulkomailla pelaajia riittää ominkin joukkueisiin vielä. Kyllähän tuossa esimerkiksi Arsenalin pelaajat on kunnostautunut näissä peleissä. Eikö toi Xhakakin ollut jossain kohti Arsenalissa? En nyt muista, oliko Xhaka viime kaudella Arsenalissa vai missä se pelasi. Mutta jossain vaiheessa se pelasi ainakin Arsenalissa. Oliko edellisen kaudella? Mä muistan vielä, oli Xhaka ja Xhaka samassa joukkueessa. Mutta oliko ne viime kaudella Xhaka-joukkueessa? Valmo sanoi, että ei täällä mitään vapaata saanut, kun Suomi voitti jääkiekossa. Mutta kai sulla kuitenkin viinavirta saamuun saakka. Kyllä monta rokulipäivää oli varmaan. Muistakaapa yläpeukut. 8 yläpeukkuu, 10 pitäisi tässä tavoitteeksi ottaa aina aamulähetyksi vähintään. Yleensä näissä jälkikatsojat pistää lisää, että menee tuonne 20, mutta kyllä tässä vaiheessa voisi se 10 melkein olla. Kauanko tämä on kestänyt tämä lähetys? Tämähän on tunnin tässä jo höpötelty. Niin 10 oltaisiin mun mielestä ansaittu kyllä. Ai ei virrannut, kun aamulla piti töihin mennä. Okei. Mullahan tulee huomenna siis 3 kuukautta kuivin suun, en ottanut alkoholia, että
Mä vaan pääsiäisenä mietin, että mä tarvitse sitä mihinkään, niin mä en ole ottanut. Et tänä vuonna on juotu aika huonosti alkoholia, että onko tämä, rupeako yleiskunto romahtaa, kun ei saa alkoholista nostettua. Huomenta vaan Jokisampa Ähtärissä Riikun markkinat, joo. Kyllähän noita tapahtumia Suomessa on kesällä, että niitä on niin paljon, että ähkyksi saakka. Mutta aina jos miettii tuommoista tapahtumaa, miten sen saa ulkopaikkakuntalaisiin, niin se on se hankali. Mä en tiedä, mitä tarkoittaa Riikun markkinat, eikä varmaan moni vie. Onko se Ähtärissä muuten se eläinpuisto? Meinaatko se aukaista se vai? Katsot on tuossa aikamoista, kun katsoo Euroopan joukkueita, niin on enemmän tummaa kuin vaaleita. Niin ne on. Ulkomaan pelaajat tulee ja se on hyvä tapa integroitua yhteiskuntaa pelata jalkapalloa. Et sehän on Katja ihan hyvä, että tullaan työn perässä, eikö saa sitä mieltä? Nämähän tuli jalkapalloilijat työn perässä muuttanut. Osa on toki syntynytkin siellä, mutta kuitenkin. Mutta kyllä sitten kun katsoo taas kärkipäätä täällä maalintekijöinä tai huippupelaajia, niin siellä on Ronaldo, Kane, Haalandi. Nämähän ei ole mistään, tai nämä on niin vaaleita hipiöitä, Ronaldo ja Messi. Ei Messi, sanoinko mä Messi? Ei saatana, tämä oli paha virhe. Mun pitäisi luetella näitä ja jättää Messi pois ja se tuli vahingossa. Mutta joo, on se Messikin tietysti. Messi, Ronaldo, Kane, Haalandi. Niin kyllähän tämä kärkipää maalintekijät kuitenkin on sitten, ei ole näitä tummahipiäisiä. Mutta pelillinen taitohan siinä merkitsee, ei kai siinä sen kummallisempaa. Kateessa paitsi Suomessa eräät jalkapalloilijat ovat kunnostautuneet raiskauspuolella toki nekin alemmista sarjoista. Niin, se on tätä. Mutta onneksi ei Suomessahan ei jalkapalloa pelata, Suomessa on potkupalloa, että sehän siinä on hyvä puoli. Suomessahan pääsee helposti noissa alasarjoissa, kun sä tuut Suomeen ulkomailta ja sä kerrot, että sä oot pelannut jalkapalloa siellä, niin pääset aika helposti alasarjan joukkueeseen. Ei tarvitse erityisiä kärrynpyöriä heittää. Et Suomessa on sillä tavalla, että jos vaikka menet 5., 6. divisioonaan, ehkä 4. jos sä tulet ulkomailta ja kerrot, että sä oot sieltä maasta, no vaikka mistä tahansa ja kerrot, että oot pelannut jalkapalloa pääsarjatasolla, niin sut otetaan joukkueeseen, pääset jopa ehkä avauskokoonpanoon. Tämä on mielenkiintoista. Pelitaidolla ei ole merkitystä, vaan oletusarvolla. Toki nykyaikana se on vähän vaikeutunut, kun on tämä internetti tullut, niin sieltä löytyy yleensä niitä tietoja, mutta ei tästä hirveän monta vuosikymmentä taaksepäin, niin Suomessa pääsi suoraan, niin kuin ulkomaat tuli ja sanoi, että on pelannut jossain maassa pääsarjassa, niin pääsi yleensä suoraan avauskokoonpanoon jossain niin silloin pääsi varmaan 3. divisioonaskin aikoinaan. Et se kertoo omalla tavallaan suomalaistenkin halun, että saisi hyviä pelaajia tänne. Jokisoppa sanoi, että mulla on tekoälyluotu profiilikuva YouTubeen, käy katsoa puhelimella sen isompana. Niin en mä puhelimella käy katsomassa, mutta katsotaan just tästä näkyisi tästä. Joo, mä teen nämä aloituskuvakkeet tekoälyyn, ne on kyllä hyviä. Joo, sulla on tuommoinen kiekko. Joo, puhelin. Tässähän näkyy paremmin tällä tietokoneella. Hyvähän toi on Jokisamppa, eihän siinä mitään. Tulee selväksi, että mitä siinä on ja sitten toi kolmio. Tai siis ne on toi vähän niin kuin YouTuben aloitustyyli. Mitä se ei tullut lisää yläpeukkuja, hei? Mitä nyt herätys, hei? 10 pitäisi saada nyt tämän ensimmäisen tunnin aikana.
Onko se mennyt jos ensimmäinen? No kohta menee ensimmäinen tunni. Yläpeukut kehii. 10 pitäisi olla näin aamulähetyksessä. Perjantain kunniaksi. On tässä kuitenkin 26 katsojaa paikalla, niin yhtä puuttuu, sanoi Piruko Kusiaasi räkäs. Katja tuli mieleen, kun viimeksi oli juttua siitä hetero-oikeudet vai Pride vastamiekkä, niin muistatteko viimeksi, kun oli tämä naisten tasa-arvo raivoin, nyt se on mennyt överiksi. Niin ne kaikki menee. Jokisampa muutin linjaa, niin tupesit kaikki, niin jos nyt blogilänkytykset loppuu, tulee noita aiheita vaan, mitä siinä lukee. Niin, sitä aina kannattaa miettiä sitä sisältöä. Erittäin hyvin sanottu, peukutti ja hypetti jo eilen. Tuleeko teille toi hypetä juttu? Pistäkääs hypetys päälle, jos sellainen on. Mä oon katsonut jotain videoita. No mä katson kyllä telkkarilla, että mä en ole kirjautuneena. Että mä annan ton YouTube yleensä ehdotella jotain siinä sivussa. Että mä oon katsonut nyt tuossa YouTubessa, niin mä oon katsonut noita vanhoja näitä laulukilpailuja Suomessa. Syksyn sävelen satoa esimerkiksi. Ne on ihan hyviä kyllä, ei muistakaan kaikkea. Eli toi on semmoista, kun mä otan väliin tuossa hyvän asennon tai jotain kahvia tai jotain muuta vastaavaa juotavaa, niin mä pistän jalat pöydälle ja katselen syksyn sävelsatoa. Ne on kyllä ihan hauskoja. Katja, sä unohdat ne pätevät sun muut ja huvitti stadissa kun valiokunnassa vai mikäli ei pitää olla saman verran naisia kuin miehiä, niin vassareilla ja vihreillä ongelmia, kun ei ole miehiä niin paljon. Joo. Joo, näinhän se on, että jokainen tekee. Mun mielestä tuossa YouTubessa on silleen, että tekee sitä, mikä hyvältä tuntuu. Että jos yrittää liikaa tehdä sitä, mitä katsojat haluaa, niin se on tuhoon tuomittu. Että se on sama oikeastaan, mitä sisältöä tekee tuonne YouTubeen. Aina sille löytyy katsojia. Vaikka kuvaiset livenä tapetin kuivumista tai maalin kuivumista, vaikka 2 viikkoa kuvat livenä, niin sillekin löytyy katsojia ja kommentoijia. Että meillä on kaikkea, riittää katsojia. Mutta jos sitä haluaa niin kun oikein isosti paljon katsoja, niin sitten täytyy olla semmoinen, mitä yleisesti tehdään. Eli kännimölinöitä, jos on kännikanava ja sitten ruokavertailuja ja tämmöisiä. En mä oikeastaan tiedä. Tai sitten yksi varma tapa saada katsoja, niin rupeat blondiksi, tukka valkoiseksi ja niin sanotusti muun sukupuoliseksi, niin silloinhan sä saat aika paljon ainakin vihakommentteja. Näin mä luulisin. Joo. Mullahan oli tuossa niin keväällä oli vähän silleen, niin nämä livet oli silleen, että oli vähän semmoista tahnasta touhua, että tuli vähän niin kuin väkisin tehtyä, niin nyt ei ollut. Nämä tulee jotenkin mulla nyt luonnostaan taas. Että siinä teki hyvää pieni pause tässä liveen tekemisestä. Ja nyt tää on tämmöistä rentoa, ihan hauskaa kyllä. Että näin se menee. Aikansa kun tekee koko ajan niin saman kaavan mukaan, niin siinä omalla tavalla tulee sitten se tympääntyminen. Ja monethan lopettaa sitten kokonaan, mutta mä en tietenkään lopeta. Mä oon 19 vuotta tupettanut kohta. Heinäkuussa joo. Niin kyllähän nyt toinen 19 vuotta vai pistetään. Tai no saman tien pannaan sen 40 vuotta tupettamaan. Oi. Joo. Katsotaan, että runnari lähtee tupesta saappaat jalassa. Sitten niin on. Se on totta. Ja mistä Katja tiedät, vaikka ei tule rajan takaa vielä videoita, että
Siinä Ari Korvakin ihmeissään, kun tulee rajan takaisia videoita vielä. On sekin mahdollista. Me en tiedä siis oikeasti, millainen tämä maailma on. Sitä ei kukaan tiedä. Eli toisin sanoen tämä maailmankaikkeus on arvoitus kaikille. Tätä ei tiedä kukaan, ei tutkijat eikä kukaan, mikä tämä maailmankaikkeus on oikeasti. Paljon teorioita on ja paljon on tutkittu, että jossain lentää kiviä pitkin tuolla jossain. Mutta se, että mitä tämä oikeasti on, niin sitä ei tiedä kukaan. Eikä ihmisen älykkyystaso ehkä siihen riitäkään. Eli kun ihmisen älykkyys on rajallinen, jossain se rajat sitten puskee vastaan. Pääseekö tekoäly pitemmälle? Mitä sä luulet, Katja, että pääseekö tekoäly pitemmälle? Vai onko tekoäly, rajoittaako se liikaa tämä ihmisen ajatusmaailma? Katja sanoi, joo, nämä antimateriaalit, ehkä mus siihenkin päässyt käsiksi. Huomenta vaan Kaamoa. Mä otan tuossa vähän juomista. Pieni hetko. Ihmisen ongelma on se, kun se on alkuapinana ruvennut katselemaan taivaalle ja huomannut, että sielläkin on jotain liikettä, niin sitten sen jälkeen on tullut tämä uskonnot ja muut, ja ne on rajoittanut kyllä tämän maailmankaikkeuden tieteen tutkimusta aika rajusti. Eli olettaisiko pitemmällä tässä maailman tutkimuksessa. Ja ihminen on omalla tavallaan haluu tässä muuten kotikaljaa. Vaikka mun mielestä tätä ei voi kyllä kaljaksi kutsua, tämä on jotain ihan muuta. Ei tämä kyllä kaljan makusta ole millään tavalla. Kaatisat kyllä tekoäly pääsee pitemmälle, kun se kaikki tutkijan materiaalit voi niitä verrata, mikä on mennyt milloinkin pieleen ja voisiko sitä. Seppo kysyi, että mitäs täällä jo valehdellaan tänään. Eihän tässä ole Seppo vielä valehdellut mitään, mutta nyt tulee valekko toivoit. Kyllä toi Seppo on sitten mukava ja hassu mies. Nyt alettiin Seppo valehtelemaan oikein rajusti. No joo, Niin, Jokisamposen uusi K-Market tuli ja vanha loppu. Nyt täällä historiallinen video, kun vanhasta kaupasta video mulla. Joo, mä en tiedä kuule Jokisamppa, että paljonko noita kiinnostaa toi Ähtärin K-kauppa ihmisiä. Mä sanoisin, että sulla on siinä lähimaastossa semmoista asiaa, mitä kuvaisit, niin saisit kanavalle paljon tulijoita. Meinaan esimerkiksi se Keskisen kyläkauppa, vaikka se sulle on niin lähellä ja tuttu, niin sen ihmisille kuvaaminen niin tuo katsoja. Myös katoin tuossa eilen statistiikkaa, niin mulla on aika paljon nyt näitä tuurin videoita katseltu. Mä oon tehnyt erilaisia hotellista, aamupalasta, junasta ja kaiken näköisestä. Niin tuossa katoin just, että tuurin videot on nyt hyvin katsottuja, koska nyt on kesä, loma, sitten siellä on se huvipuisto ja niin edespäin. Eli periaatteessa ne on tämän hetken, pitäisi olla niin kuin aina asian ytimessä. Ja mä katsoin niin aika paljon, noita on nyt niin kuin noussut just noi videot. Missäs mun puhelin on, että huolella mä jaksa hakea. Eli sä kuvasit vanhoista puhelimista, mutta itse se Tuurin kyläkauppa, ihmisiä kiinnostaa se. Joo, nyt sä Jokisamppa meet niin kuin väärään tuossa, mitä mä yritin sanoa, että se jossakin kuvaat siellä yksittäisiä asioita puhelimiin ja mainoksiin. Mä ajattelin, että sä menisit kuvaamaan niin kuin sitä itse kauppaa ja niitä juttuja, niin se kiinnostaa ihmisiä, mutta kiertelypätkäkaupat. No joo, no.
sanotaan näin, että nyt kun on tämmöinen kesäaika, niin se olisi hyvää settiä käydä kuvailemaan niitä videoita, mutta toki jokainen tekee niin kuin itse haluaa, ei se mulle mitään kuulu. Mä mietin vaan, että sulla on selkeästi siinä lähellä tämmöinen, mä muistan aikoinaan, kun tällä kanavalla, tämä on se vieläkin täällä tämä kanava, kun hänkin teki videoita, hän mietti mitä se kuvaisi, niin mä sanoin hänelle, että sulla menee junarata vieressä, että kuvaa junia. Ja hän rupesi kuvaa junia, niin kanavalla tuli monta tuhatta uutta tilaajaa ja katsoja kertoi ihan helvetisti. Eli se oli liian lähellä, sitä ei näe. Eli omalla tavallaan niin kun me tehdään videoita, niin me ollaan monesti sokkoja. Mulla on varmasti ihan sama juttu, niin en mä tiedä millä mä oon sokko, kun ei sitä itse näe. Niin joo. Siitä on omalla tavallaan vähän itse sokea sille, mitä on niin siinä lähellä. Kamsat kaljoja eri makuisia. Joo, mutta ei tämä kotikalja niin kuin mun mielestä maistu millään tavalla kaljalle. Tämä on tämmöistä niin kuin maltaista ja tämmöistä niin kuin sokerista. Ja kaljahan ei yleisesti ottaen maistu sokerille. Tämähän nyt selkeästi maistuu. Ja jos me puhutaan kaljasta, niin kyllä se on Kaamosen laakeri se ainut oikea kalja. Mä muistan, mä olin Koffilla töissä ja maistoin portteria. Toki mä en ole koskaan ollut oikein kaljajuoja, enkä ollut silloin sitäkään vähän. Maistoin sitä portteria, missä oli 8%, niin voi että se oli paha. Se on sama, kun tuli tuossa kesällä, mentyy tuosta Lammilla ohi tässä, oliko se nyt toissa vuonna, niin tuli Lammin ohi mentyä, niin tuli käytyä haettua sitä Lammilla sitä sahtia ja kyllähän se kamalan makusta oli, kyllä jäi juomatta. Mä en ymmärrä, että miten sitä pystyy joku juomaan sahtia. Periaatteessa sahtissa on vähän sama maku kuin tässä, mutta siinä on se alkoholi liikaa, se on hirveän, mun mielestä se on kamalan makusta. Kuka katsojista voi sanoa, että sahti on hyvän makuista? Joo, Jokisampa, toi on nyt vähän semmoista, että onhan mullakin paljon pätkiä, mutta ei toi silleen nyt vie tätä keskustelua mihinkään. Että kun mä yritin vaan kertoa sulle, että siinä lähellä on sulle paikka, missä olisi helppo kuvata videoita, mitkä kiinnostaa. Että en mä usko, että sinänsä tämmöisen freeze-videot niin paljon kyllä kiinnostaa. No tietysti jotain katsojakuntaa, mutta silloin kun sä saat tehtyä semmoiselle isolle yleisölle videoita, niin silloinhan niille tulee katsojakertoja. Iso yleisö tarkoittaa ihan tavallisia suomalaisia, jotka on kesälomalla. Seppo sanoi, että riippuu sahdista. Kyllä Lammin sahti ja mukin juo, sanoi Seppo hovimestari. Niin, no ei se kyllä hyvää ole mun mielestä, mutta joku tykkää siitä, mitä mä en voi käsittää. Mutta jotkuhan tykkää makkarastakin, Seppo. Pitävät sitä jopa herkkuja, laittavat leivän päälle. Eli sanotaan, jos mulle tulisi maksamakkara, leipä ja maksamakkara tähän, niin ne maksamakkarat mä työtäisin kyllä roskia ja söisin pelkän leivän. Eli jotkut pistää leivän päälle maksamakkaraa. En pysty ymmärtämään, mutta nämä on niitä makuasioita, se pitää muistaa. Ja sitten esimerkiksi tuo klimppisoppa, mistä minä tykkään, niin monille pelkkä nimi tekee jo sen, ettei syö sitä. Morjes vaan lidit. Jokisampa tykkää Kotler-makkarasta. No jos makkaroista puhutaan leivän päälle, niin se perinteinen lauantai-makkara on ehkä se paras. Ja sitten toinen vaihto oli se aikoinaan sipuliteen-makkara. Sille taitaa olla nykyisin versiona myöskin jahtimakkara. No se on melkein sama kuin sipuliteen-makkara, mutta ei ihan. Niin ne on siis ollut semmoisia, mitä leivän päälle makkaroista. Mutta OK sininen toimii siinäkin kyllä hyvin. Katja sanoi, että näittekö se arvostelu eri puolilla Suomea olevista sapuskapaikoista? Tuntuu, että jokainen hypetti sitä lähellä olevaa. Joo, toihan on mielenkiintoinen juttu tuo ruokapaikat, kun
Mä katoin noita, ne on aika Itä-Suomi-painotteisia, koska suomalaista lomailee Itä-Suomeen, lähtee tonne Heinolan seudulle ja siitä ylöspäin, niin ruokapaikatkin oli siellä. Ja sitten mä oon käynyt noissa monissa, että esimerkiksi tuossa oli toi Pyhäjärvellä, missä oli toi Vaskikello. Vaskikello oli merkitty hyväksi ruokapaikaksi ja mä oon käynyt tuossa Vaskikellossa joku sen kerran ja se on mun mielestä aika huono ruokapaikka. Parempi versio on siinä vastapäätä on se ABC-huoltoasema, siinä on parempi lounas ja parempi palvelu. Eli sekin on vähän semmoinen makuasia. Ja sitten tuolla, toinen oli tuo Kouvolan lähellä, oli se ABC-huoltoasema, missä on vesikraana valuttaa vettä, niin se on ihan tavallinen ABC. Ja sitten portaita pitkin pitää mennä alakertaan vessaan, muuten niin sinne ei pääse. Niin tuolla, jos ruoka on arvostettu hyväksi, niin ABC:llä, niin kyllä mä vähän sit mietin, että onko siinä kotipaikkajuttu ollut. Eli Jokisampa Trilli, Nurmolainen Atrian kärjiste. Se on taas Jokisampa, nähdään tässä, että se on sun aluepiirissä nämä makkarat, niin kyllä makkaraa tehdään muuallakin Suomessa. Mutta nämä on näitä, niin kuin Katja sanoi, että ne on lähellä olevia ja itselle tärkeitä. Se on tuo ruokapaikkakin semmoinen, jos olet reissussa ja lähdet ajamaan jotain reissuja ja sä pysähdyt rounaasta jotain syömään, niin jos siellä sattuu olemaan just se päivän lounas semmoinen mieleen, niin se on hyvä ruokapaikka, mutta jos siellä on jotain muuta, sitten se on huono ruokapaikka. Eli itse ruoan arvostelma on sivuseikka, vaan se on se, että miten se osuu sitten kohdalle. Tämä on itselläkin on semmoisia hyviä ruokapaikkoja, mutta ei siellä aina ole hyvää ruokaa. Tai hyvää ja hyvää kohtuullista. Itse tehtyhän parasta ruokaa. Lidit sanoi, että äiti teki hyvää limppisoppaa. Itse en opetan, kun toiset täällä ei tykkää. Niin. Se on se nimi, limppisoppa. Jokisampa, mitäs mieltä olette, kun WhatsAppiin tulee nimimerkki, jota voi käytellä numeron sijasta? En tiedä, mitä tarkoittaa. WhatsAppiin tulee nimimerkki, jota voi käytellä numeron sijasta. En ole tuohon kyllä perehtynyt. Onko runnari Alavilla Harrin grillille? Nyt tullaan mielenkiintoiseen aiheeseen, toi grilliarvostelut. Eli Suomessahan grillejä on pilvin pimeä. Valitettavasti totuus on se, että ne menee saman kaavan mukaan kaikki. Ei siellä ole mitään semmoisia supertähtiä ja niin edespäin. Jossain käytetään liikaa majoneesia, jossain liian vähän ja sitten niin edespäin. Että ei noissa grilleissä sinänsä kyllä paljon eroa. Se riippuu nälän määrästä. Mutta kyllä mä tuon Harrin grilli on nähnyt ja muuta, mutta niin kuin mä sanoin, että esimerkiksi tuossa tuurissa se grilli on ihan ok, mutta periaatteessa on sitä samaa grilliruokaa, mitä muissakin paikoissa. Eli niin ei muutu. Mä oon kiertänyt niin paljon Suomeen, niin ei nuo grillit, se on nälän tunteen mukaan menee. Sitten toki on erittäin huonoja grillejä, mutta se, että olisi ihan tähtigrillejä, niin ei semmoista Suomessa kyllä ole. Eli se on aina nälän tunteesta ja muusta kiinni, hinnat ja nälän tunteet. Ensin duuni sanoi, että siikaa ja hailiin, nyt on kesäloma. Itse syön ihan perusruokaa, makaronilaatikkoa, lihapulleja ja muu sillä. Jokin sanoi, että niin, jos tekee nimimerkin numeroina kaikille, jos ei halua. Niin joo, okei. Okay. Mutta Suomessahan on semmoinen juttu nyt tullut tässä muutaman vuoden aikana ja tämä on kyllä ihan faktaa. Mä matkustan aika paljon ja sitten mä netistä katson mitä noissa ruokapaikoissa on lounaana. Niin Suomessa on aika yleinen lounas on lihapullat. Eli se on niin kuin viikonloppuisinkin AP:lla joka paikassa on lihapullat ja sitten tuo reissus on päällä, niin sitä kiivin kana on kanssa joka paikassa. Mikähän siitä tekee nyt kiivin kanan? Se on ihan normi
normibroileri, mikä pannaan joku kiiviläiskastike, mutta samaa soopaa kuin kaikki ne on broilerit. Eli Eli lihapulille on tullut kova hinta kyllä, että lounaspaikossa. Monesti lounaspaikossa on 13 ja APC taitaa olla jopa 16 euroakin. Viikonloppuisena vielä enemmän, eli kallista on. Jokisampa suosittelee Ähtärin myllyri ja avattu rilli. Joo, mä just sanoin tässä Jokisampa, että ei niissä rilleissä kyllä sen verran eroja, että kannattaa niitä pahemmin ajella pitkin mailla. Samanlaisia on kaikki. Jossain toki sitten on se taso vähän huonompi, mutta mitään huippugrillejä ei Suomessa kyllä ole. Et jossain on silleen, että saa hyvin istumapaikkaa ja ruokaa edullisempaa ja jossain sitten on päinvastoin. Kai Mikael sanoi, että huomenta sain sentään velat nyt aamulla. Maksako valtio velat, eli veronpalautuksen? Tänään on veronpalautuspäivä. Erittäin hyvin saattu sanoa, että broilerin 4 aikaa tuotanto 2 kuukautta. Jokisampalle sanotaan vielä, kun sä hehkutat jonkun grillin perään, niin sanotaan sulle tällä tavalla, että grilleihin haetaan ne tuotteet tukusta. Ja esimerkiksi siinä teidän ja Ähtärin ja Alavuuden suunnassa, niin todennäköisesti ne hakee ihan samasta tukusta ne lihapiirakat, sämpylät ja makkarat ja hampurilaispihvit. Eli käytännössä ne tulee samasta tukusta, että siinä ei paljon niin kuin eroa niissä kuitenkaan ole. Ja jossain kun kerrotaan itse tehdä, niin se totuus on kyllä täysin toinen, että valmiita pihvejä haetaan ja niin edespäin. Eli sitten jos on semmoinen grilli, missä itse paistetaan sämpylät ja jauhetaan se liha, niin sitten puhutaan, että voi olla jotain eroa tuotteessa. Mutta yleisesti ottaen grilleihin haetaan tukuista ne tavarat. Ja mitäs tukkuu? Metrotukku on yksi aika suosittu tässä ja on näitä muitakin, mutta siis sama tuote, paistaja vaan naama vaihtuu. Eli sitä mä tarkoitin tässä grillien vertailussa, että ei niissä ole mitään, mausteetkin on tukusta ja niin edespäin. Liditson reissussa on helpoita käydä APC:llä, niiden tarjonta on helppo selvittää. Vierellä paikoilla vaihtoehtoinen työlästi ja APC on helppoa. Niin APC:llä on helppo parkkeeraus ja vessat on hyvät, helpot, on monta vessaa yleensä. Lidit sai palautuksen vasta kuukauden päästä, kun vähän sääti. Joo. Mutta joo, se on noissa grilleissä, että samoista tukuista ne hakee tuotteet. Ja Nestekin taitaa käyttää metrotukkua ja APC:llä taitaa olla omat tukut kyllä. Mutta sitten me täytyy miettiä, minne tavara tulee tukusta, niin nekin saattaa tulla jostain keskuspaikassa. Mutta joo, sitten Jokisamppa, jos siellä paikallisella rillillä itse paistetaan nämä sämpylät ja niin jauhetaan itse jauhelia, niin sitten voi sanoa, että siinä voi jotain ekstraa olla. Mutta mä en ainakaan tiedä, että onko Suomessa missään tämmöisessä grillissä. Ravintoloissa toki voi olla, mutta kyllä mä sanon, että hyvin vähän on ravintoloita, missä itse paistetaan leipä ja itse jauhetaan liha. Kun se on vaan työpanoksesta kiinni sekin homma. Kate on tekijästä kiinni, mistä niissä on tajuttu. APC tulee soktukusta. Niin, tekijöistä kiinni ja sitten se on, yleensä paistoajatkin on ihan samat, että sehän on sitten vaan mausteista, niin se on vähän sitten erittäin hyvin sanoi, että hänelle tulee 350 palautuksia. No niin, muistahan ostaa kanavan jäsenyys, erittäin hyvin sanottu. Sehän on vain murto-osa tuosta prosentin luokkaa, vähän reilu prosentti. Prosentti menee kanavan jäsenyyteen, ei ole paha hinta. Ja toki kanavan jäsenyys on se, että maine menee ja rahat menee, ei mitään muuta hyötyä ole, mutta toihan on niin kuin prosentuaalisesti ei ole paha sijoitus. Nythän tässä YouTubessa tuli semmoinen juttu, että kun miettii noita kanavan jäsenyyden hintoja, niin YouTubessa tuli semmoinen, että YouTube katsoo niitä hintoja, yhtenäistää näitä ja pyysi muakin niin kuin tarkistaa noin ja YouTube suositteli samoja hintoja, eli mun ei tarvinnut muuttaa mitään.
Eli tämä on tämä nykyisin YouTuben suosittelemat hinnat tuohon jäsenyyteen. Aika mielenkiintoista. Erittäin hyvä, että kaikki menee laskuihin ja ruokaa. No syöt vähän vähemmän. Joo. Mutta siis YouTube tehnyt tonkin, että se tarkastaa ja määrittelee nyt noikin. Että tämmöistä on tämä nykyään. Lili sanoi, että kannatti säätää työhuonevähennystä, sain noin 100 lisää. Joo. Kyllä se noin on, että tuommoiset pikkujutut, että mä muistan silloin, kun itse nuorempana oli töissä, niin mä en ikinä katsonut edes noita verojuttuja. Se tuntui niin ultimaattiselta siihen aikaan jotenkin. Eli niitä ei tullut edes katsottua, eli hyväksyttiin se, mitä verottaja päätti. Ja mutta sitten tämä tietokoneaika on kyllä helpottanut, että pystyy noita käytännön muuttelemassa, että on aika yksinkertaista sinänsä. Myös entisaika oli ehkä vähän haastavampaa. Katja sanoi, että Inex Partners on sen S-ketjun takana, K-Marketeilla on Kesko. Niin, ja sitten on toi Metro, mistä haetaan myöskin noihin nakkareihin. Ja tietysti kyllähän tuolle nakkikioskeille saa tuolta Keskolta ja noistakin haettua. Että kyllä ne palvelee yrittäjiä muitakin, mutta kalliitahan noi on noi tukut. Joki sanoi, että mullekin tulee 227 tili 3 päivää tuurailtu, menee vuokraan, jää 7 €. Tuleeko teille, mutta tänään pitäisi tulla, onko ne pamahtanut jo tilille? Vai pitkittääkö toi verottaja niitä iltapäivää? Ai syyskuussa saa Jokisapo, joo. Joo. Katja sanoi, että ensi vuonna ei sitten enää tule työhuonevähennyksiä eikä muitakaan, mitkä työhuoneeseen liittyy. Pitää olla tänä vuonna tarkkana, jos meinaa mennä yli, niin nostaa prossaa ajoissa. Erittäin hyvä, että Jokisamppa sillä 7 € saa jäsenyyden. Ei se niin paljon maksa, ei se ole kuin 4,99 taitaa olla. Siitä jää vielä sitten törsäämistä varten. Jokin sanoi, että kaupungin tili tulee 7. päivä, eli paljon naura, kun vuokran saa nippanapsa maksettua. Niin, se on kyllä. Se on kyllä, joo. Kädestä suuhun me kaikki eletään. Jokin sanoi, että 6 päivää onneksi aikaa 5 viikon tuuralla, kun väkikuski lomalla saa isomman tilin sitten. Joo. No niin kauan se menee vielä hyvin, kun työnteko riittää kuluihin, mutta sitten kun se ei enää riitä. Mä katsoin tuossa, mikähän ohjelma se oli, toi Autotehtaan sankarit. Sankarit, kun sinne Uuteenkaupunkiin mennään autotehtaalle töihin, niin sielläkin on aika pienet palkat, niin monet työntekijästä rahoittaa elämistään pikavipeillä ja lainoilla, niin on se kyllä mun mielestä jollain tavalla riistoa, eli autotehtaat riistää työntekijät, maksaa niin pientä palkkaa, että ne joutuu rahoittamaan osan elämisestään lainalla ja pikavipillä. Ja sehän johtuu siitä, että se autotehtaat maksaa niin huonoa palkkaa, että se ei vaan riitä niihin asumismenoihin ja muuhun elämiseen. Että on se kyllä, se ei nuorelle anna hyvää kuvaa tästä yhteiskunnasta. Mä muistan itsekin aikoina, kun nuorina oli töissä ja 3 markkaa 26 penniä oli tuntipalkka, niin kyllä se oli semmoinen palkka kanssa, millä ei oikein ostettu sit mitään. Eli palkka kun tuli, niin se oli 200 markkaa ja mentiin postipankkiin kirjan kanssa ja siellä lyötiin leima ja sitten siitä nostettiin aika iso osa, mutta sehän meni siis heti kyllä, että se oli esimerkiksi tuollaisen käytettyyn mopoon ei riittänyt edes kuukausipalkka, ei lähellekään. Eli kyllä se silloin tuntui jo, että ei työnteolla ei voi kyllä rikastua, enkä varmaan siihen erehtynytkään.
Jokisanottu, joo, sinne haettiin porukkaa perustus sinne autotehtaalle, kaveri siellä töissä, mutta nyt on vähennetty porukkaa. Tuossahan oli aikoinaan silloin tuossa Salossa, kun oli tämä puhelintehdas, niin, niin työkkärihän teki sillä tavalla, että se Turusta asti pakotti työttömiä Saloon töihin. Eli jos te mietitte, joku sanoo, että onko se nyt töihin pakottamista, no kyllä se on. Eli ne työvuorot oli niin hankalat, että kulkeminen olisi ollut liki mahdotonta ja palkka oli niin huono, ettei se riittänyt elämiseen eikä matkustamiseen Saloon joka päivä. Ja nehän sai monelta ihmiseltä työttömyyskorvaukset poikki, kun ne kieltäytyi, kun se oli mahdoton juttu mennä sinne Saloon. Ja mitä sitten tapahtui? No sehän lopetti koko toimintansa se firma, eli loppuhetkillä tehtiin tämmöinen kiusaa vielä työttömille. Että kai toi oli joku valtion juttu, että saadaan kortistoja siivottua. Ja sehän on hyvä tapa sinänsä, että kun on työttömiä paljon, niille osoitetaan semmoinen työpaikka, mihin ne ei pysty menemään. Niin siinä on helppo saada työttömyyskorvaus poikki. Ja taas tulee säästöön niin helvetin paljon. Kaatisat saa nähdä, miten Uudenkaupungin juttu nyt muuttuu, kun alkaa tekee Patrialle. Siellä kyllä jää hyvät liksat, mutta sitten laaja turvallisuusselvityskin. Mutta eihän se, Katja, vaikuta Patrian palkat tuohon, jos ne tekee alihankintana Uudeskaupungissa. Että ne Uudenkaupungin tehtaat on alihankintatehtaita, että siellä palkkataso pysyy kyllä aika huonona. Että kyllä se vähän riistoa on noita tehtaat. Eikä nyt niin vähänkään. Eihän se Mersukaan tuotantoa olisi pistänyt Uuteenkaupungiin, jos ne ajattelisi, että siellä on parempi laatu ja hintataso on sama. Saksasta se on siirretty sen takia Uuteenkaupunkiin, koska on halvemmalla saatu se asia. Näinhän se menee. Ei se ole eettisyyden takia laitettu Uuteenkaupunkiin. Samppa sanoi, että yksi kaveri haki velvoitteen mukaan 2 paikkaa tässä kuukaudessa, ei päässyt mihinkään, mutta työkkäri tyytyväinen, kun aktiivisesti hakenut, on tämä tohloo touhu. No se on kyllä joo. Ja miettikää, miten se rasittaa yrityksiä, että tulee noita tyhjänpäiväisiä hakemuksia koko ajan. Mun mielestä se oli aikoinaan hyvä siis systeemi, kun oli niin siitä on kyllä aikaa. Mä en tiedä, koska se on loppunut. Se oli jotain 80-lukua tai mitään se olisi ollut. Eli olisiko ollut 90-lukua. Niin silloin, kun oli työttömänä, niin työkkäris piti käydä 3 kuukauden välein paikan päällä. Ja sitten virkailijan kanssa katsoo eri vaihtoehtoja. Tämä oli aikoinaan, niin mun mielestä se oli kyllä hyvä systeemi. Eli työttömälle tuli rutiini ja kontakti ja sitten tämä viranomainen pystyi näkemään, mikä tilanne on kelläkin. Meillähän on paljon sellaisia työttömiä, mitkä ei oikeasti ole enää työkuntoisia, ei niitä oteta mihinkään töihin. Niin silloin tämä virkailija näki suoraan, millainen tapaus on kyseessä, niin tämä olisi mun mielestä kyllä hyvä systeemi. Ja tämä entisaika oli tämmöinen, siis mietitään, että paljon työttömiä, niin oli niitä silloinkin, kyllä sitä aikaa riitti näillä virkailijoilla. Jokisamppakin on käynyt 3 kuukauden välein Alavuudella, oli konttori vielä 2014, kävit siellä. Niin, eikö se ollut aika hyvä systeemi, että kyllä siellä niin hyvä virkailija osui, niin siitä saattaa olla paljon apua kyllä. Ja siellä omalla tavalla työtön kohtasi tämän yhteiskunnan. Nythän sitä ei kohtaa, kun kaikki tehdään netissä ja työhakemukset tehdään netissä ja periaatteessa ihmiskontakti ei ollenkaan. Eli ei tämä nykyisellä ole kyllä hyvä, mutta maailma on tämmöinen, mikä se on. Koska tuommoinen vuosikausi esimerkiksi ihminen on työttömänä, niin kyllä siihen kaikki valmiudet sitä työntekoa kohtaan menee, että se on vaan niin. Mutta mun mielestä tuommoinen aktiivisuus siinä, kun nythän oli ollut näitä, mikä tämä nyt on tämä, linnunpönttöjen tekokurssit, nämä kuntouttava työtoimintana, se on sananakin täysin naurettava. Eli nehän ei kuntouta ketään, ne vaan siistii tilastoja hetkellisesti. Mä en tiedä, onko kukaan työllistynyt kuntouttavan työtoiminnan kautta. No ei ainakaan kovin moni.
Ja sellaiset henkilöt, jotka on työllistynyt kuntouttavan työtoiminnan kautta, ne olisi työllistynyt muutenkin. Näin se yleensä on. Katja sanoi, että ainakin yksi FP-jäpä kirjoittelee Oulusta, että kyllä pitää käydä 3 kuukauden välein työkkäreissä ja se kuulemma hiton rasittavaa, kun hän itse tietää mitä haluaa ja paskaa hakea kaikkia duuneja. Niin. Jokisamppa on käynyt kysymässä firmoita paikan päällä. No ootko Jokisamppa käynyt Keskiseltä kysyä varastomiehen paikkaa? Sehän voisi sulle sopia. Sehän on se Keskisellä, se Katmandu vai mikä tämä, niin sehän on siirtynyt taivaan orkesteriin, niin siellähän olisi, ja siivoja Liisa, oliko se Liisa vai mikä tämä siivoja oli? Mikä sen nimi oli sen punapäisen siivojan siellä Keskisen kyläkaupassa? Tuula. Oliko se Tuula vai Liisa? Kumpi se oli? En muista. Tuula se taisi olla jo. Katjat veikkaa, että kukaan kuntoutusta ei työllisty yksityisyyteen. Jokisamppa sanoi olen, mutta sanottiin, että hae silloin, ettei haku netissä täytä lomake. Täytitkö lomakkeen? Sehän jäi epäselväksi vielä. Jos siellä sanottiin, että täytä lomake, niin täytitkö lomakkeen? Joo, ei noin netti, jos suoraan hakee niin netin kautta, niin se on vähän sellaista pelleilyä. Työllistää kyllä noita yrityksiä siinä mielessä turhaan. Joki sanoo, että joo, en päässyt edes haastatteluun. No niin, mutta senhän voi tehdä monta kertaa, joka kuukausi. Voiko tehdä joka kuukausi sama hakemus? Sehän voi olla, että siellä Keskiselläkin ne kyttää, jos joku on niin aktiivinen, että se joka kuukausi hakee, niin sitten miettii, otetaan toi nyt, kun se hakee joka kuusi. Lilit sai vapautuksen työnhausta ainakin toistaiseksi, työnhakija olen edelleen. Jaa, semmoinenkin mahdollisuus on sitten. Toihan nyt taas sitten vääristää tilastoja toikin, jos ei sun tarvitse hakea töihin, mutta sä oot työtön työnhakija. Eikö sä et ole työtön työnhakija, vaan mikäs sä oot? Työnhakija. Eikö oot sä työtön? Jos sulla on vapautus työnhausta, niin silloinhan sä et ole työnhakija. Nämä on vaikeat määriteet. En minä näistä mitään ymmärrä. Joki sanoo, että ei voi joka kuusi, kun on kestotyö, niin haku kerran ja sitten jos jouluapulle, niin kerran. Okei, ja se menee noin. Katja sanoi, että siksi firmat ei laita enää paikkoja auki työkkäriin, koska niitä turhakia hakemuksia ei käsittele kukaan. Ai niin, onhan tekoäly. Niin. Tekoäly käsittelee, joo. Mites Katja, jos me muutettaisiin tämä systeemi, että pistä tekoälyn hakemaan itsellesi töitä? Oletko kokeillut Jokisamppa sitä? Pistä tekoäly asialle hakemaan sulle työpaikkaa. Niin sanoo, että olen mä työtön työnhakija, vaikka ei sulla ole työnhakuvelvoitetta. Niin, sulla on niin kuin vapaaehtoinen työnhaku sitten, näinkö? On tämä vaikeaa. No niin, periaatteessa tuo työnhakuhan pitäisi aina olla vapaaehtoista. Eihän sitä voi edes määritellä sillä tavalla, että on pakko hakea töitä. Eikö se ole niin kuin vapaaehtoinen juttu? Tai näin olettaisiin ainakin. No joo, nämä on vaikeita. Elämä on vaikeaa. Mutta onneksi me olemme iloisella ja positiivisella mielellä näin perjantaina. Ja tänäänhän on siis viikonloppu niin sanotusti käynnistyy. Jokin sanoo, että ei ole mitään määrättyä määrää hakea, jos ei ole velvoitan, pitää hakea kuitenkin jotain. Aune sanoi, että voi olla myös työkyvytön työnhakija. Niin, työkyvytön työnhakija. Katja sanoi, että niin, tekoälyagentit teet, joka etsii sopivat paikat ja tekee hakemukset, itse sitten tarkastat ja lähetät. Ja niin just, että kyllä se tekoäly sen pystyy tekemään noin.
Se voi muuten toimiikin. Mutta tosiaan hyvä tarkistaa, ettei se hae jonnekin Utsjoelta töihin. Lidit sanoi, että lääkäri kirjoitti jo lausuntoon työkyvytön, mutta Kela ei myöntänyt sairauspäivärahaa. Olen siis työnhakija, että saan yleistukea. Joo, toi on Lidit ihan paskaa toi Kelan toiminta. Mä olin aikoinaan, kun mulla oli noi keuhkot hajos ja mulla oli siis sillä tavalla, että mulla oli 2 lääkettä. Mä olin tuolla Malmin kartanossa kuntoutuksesta. Ja mikä se kuntoutus siellä oli Malmin kartanossa? No siinä oli jotain venyttelyohjeita ja sitten mä istuin siellä tietokoneella ja pelasin sakkiin. Se oli se kuntoutus aikoinaan. Kelan kuntoutus Malmin kartanossa, niin siellä ei mitään varsinaista kuntoutusta ollut. Ruokaa siellä sai kerran päivässä vai pari kertaa ja sitten voi istua siihen ja pelaa sakkiin tietokoneella. Että siinä oli tämä kuntoutus. No mä olin kuitenkin 2 viikkoa siellä. Ja sitten niin mullahan oli lausunto siitä, että on työkyvytön, kuten silloin olinkin. Mulla keuhkot oli romahtanut ihan täysin ja mulla oli sitten käytössä 2 lääkettä. Toinen oli tämmöinen kortisonilääke ja toinen oli avaava lääke. Eli mä otin ensin semmoista avaavaa lääkettä ja sen jälkeen kortisonia, että se meni paremmin tuonne keuhkoihin. Ja sitten mä kävin siinä välissä lääkärissä ja lääkäri sanoi, että sulla on 2 tämmöistä erillistä purkkia lääkettä tai tämmöistä suihketta, niin se sanoi, että nyt on tullut markkinoille tämmöinen lääke, missä on molemmat samassa, että tarvii ottaa vaan se yksi, eli se on niin nopea vaikutteinen se avaava, että se ottaa saman tien tuon kortisonin, ja se oli niin kuin hinnallisesti paljon halvempi. Jos te mietitte, että mä oon kuntoutustuella, ja kuntoutustuella ja rahaa ei ole juuri ollenkaan, totta kai mä otin tämän halvemman vaihtoehdon, ei sitä tarvinnut edes miettiäkään. Ja sitten kun tämä kuntoutustuki loppui ja sairaspäivärahan piti jatkuu, niin Kelassa kiellettiin sairaspäiväraha, kun niiden mielestä mä olin nyt tervehtynyt, kun mulla oli enää käytössä 1 lääke. Silloin kun mä menin kuntoutukseen, niin mulla oli 2 lääkettä, eli avaava ja sitten kortisoni. Ja sitten siellä annettiin tämä lääke, missä oli molemmat samassa, niin Kelan mielestä se oli sitten, mä olin tervehtynyt kuntoutuksessa, missä mä istuin ja pelasin sakkia. Ja Kela pisti poikki ja mä tein siitä valitukset ja muut ja ne ei johtanut mihinkään. Eli mä jouduin sitten suoraan tuosta kuntoutuksen jälkeen sitten sossun piikkiin, silloin piti mennä. Työttömäksi ei voinut mennä, koska en ollut työkykyinen. En voinut mennä työttömäksi työnhakijasta. Sitten mä olin Kelan piikkiin olin muutaman vuoden siinä, ei ollut vaihtoehtoja. Mutta silloin tämä antoi kyllä hyvän kuvan tästä Kelankin toiminnasta, että näkemättä potilasta, vaikka keuhkosairauksien ylilääkäri oli määrännyt tänne, että ei ole tällä hetkellä työkyvytön. Ja sieltäkin toki tuli kuntoutusohjeita näin, mutta tämä Kela vaan teki päätökset, korvaukset poikki. Lidit kysyi, että oliko se lääke nimeltään joku Trexlyky. En muista, mä olin silloin 40, että siitä on 20, melkein 30 vuotta aikaa, että en mä muista enää. Ja sehän oli vielä, niin mähän söin sitä kortisonia myös pillereinä, että se ei ollut pelkästään se suihkehan oli vaan sen takia, että keuhkoihin sai ilmaa. Että mulla oli silloin vielä kortisonikuuri, maksimimäärää käytin kortisonia ja sitten oli vielä semmoista vatsansuojalääkettä, mikä maksoi perkele tonnin purkki, 1000 markkaa ja onneksi kunta maksoi nämä lääkkeet, eihän niihin olisi mitään mahdollista ollut. Mutta lääkitys oli edelleen päällä ja samalla lailla ja Kela vaan totesi, että mä oon nyt terve. Olinhan mä kuntoutuksessa 2 viikkoa. Hieno kuntoutus oli kyllä. Siellä oli muutaman kerran oli joku ohjaaja näytti jotain venytysliikkeitä ja sitten istuttiin siinä tuolissa muutaman kerran ja siinä oli läppitaulu, missä kerrottiin jotain erilaisia vaihtoehtoja. Siellä oli henkilöitä, joilla oli eri sairaudet ja vaivat ja kaikille näytettiin niitä samoja,
juttuja. Ja sitten pääosin päivästä meni se, että istuisin tietokoneella ja pelas sakkia. Mutta hyvinhän mä kehityisin sakissa kuitenkin, kai mä siihen kuntoudun. Katsotaan, että Karoliina Partanen voisi nyt alkaa perkaan Kelan toimintaa. Mites päteviä lääkärit muutkin toiminta, mutta vaikka hänellä on asenta, niin kuitenkaan selkeä rantikaa, kuten Rydman. Eikä toi Kelan toiminta, kun mietin, että siitä on 30 vuotta aikaa, kun ne toimi tolleen, niin nykyisinhän se on vielä yleisempää, että ei niillä ole niin mitään tullut, että ahaa, nyt me ruvetaan toimia oikein. Päinvastoin, raha ratkaisee. Eli kyllä moni on siis saanut kärsiä tuosta Kelan. Ja Kelan juttu on semmoinen, kun ihminen on sairas, niin se ei jaksa taistella sillä tavalla kuin terve. Eli Kelakin katsoo varmaan, että jos lähdet vastaan taistelemaan, niin sähän et ole kunnolla sairaskaan silloin. Ja sitten ei ainakaan mitään helpotusta ole. Koska mä vein tuon vakuutusoikeuteen ja mulla oli keuhkosairauksien ylilääkärin lausunnot, niin Kelan lääkäri ja sitten vakuutusoikeudessakin on Kelan lääkäri. Eli se tuli bumerangin ja takaisin ilman mitään selitteitä. Että kyllä mä ymmärrän tänään tällä sillä tavalla Lidilläkin, että niin, ei tämän yhteiskunnan ole tarkoitus ihmisiä parantaa. Tarkoitus myydä ihmisille lääkkeitä, se on tämän yhteiskunnan tarkoitus. Myydä epäterveellistä ruokaa ja myydä lääkkeitä. Nythän tämä menee foliohattujutuiksi. Menikö nyt erittäin hyvin sanottu jo vähän foliohattujutuiksi? Mutta mä oon kyllä sitä mieltä, että meidän ruoka on vähän semmoista, mitä meille työnnetään. Ja nuorisolle työnnetään nuoresta alkaen noita energiajuomia, mikä tulee olemaan iso terveysmurhe vielä joskus. Katja, sä oot Kelan ja vakuutusyhtiön lääkärit on pahinta syöpää. Niin ja kun noissa vakuutusyhtiön lääkäreissä, niistä on osa sama Kelan lääkäreitä myös. Eli se on vähän niin kuin sanoa, jos meitä jossain arabimaassa naisena valittaan kohtelusta, niin ja se voi tulla valitus bumerangina takaisin. Aune sanoi, että Kela säästää valtion eläkeyhtiön rahoja, kun pitää huoleen, etteivät sairaat pääse hakemaan eläkettä. Joo. Seppo sanoi, että makkaraa myydivät sullekin. Makkara on melkein terveystuote. Määrä Seppo ratkaisee. Ei toi makkara kyllä pahimmasta päästä ole. Seppo sanoi, mutta joo, aika surullista salaliittoteoriaa, ei näitä. Olisikin Seppo salaliittoteoria. Kyllähän Suomen yhteiskunnassa on tärkeää, että sulle lääkkeitä myydään. Että onneksi mä en käytä mitään lääkkeitä. Mä en ole mennyt siihen jetkuun ja olen aika tyytyväinen, että ei ole tämmöisiä elintapasairauksia, kun mä en oikeastaan lääkkeitä. Että jos Seppokin mielestä makkara on maailman pahin tuote, niin mä syön sitä kuitenkin aika rajallisesti, että en syö jatkuvasti makkaraa. Eli HK-lenkki kestää jopa 2 päivää, Seppo. Se on aika pitkä aika. Hevosen lihamakkara kestää tunnin verran suurin piirtein. Mutta sitähän ei nykyisin oikein saakaan kunnolla. Sekin on pilattu, liikaa rasvaa. Toi Hakalan suomimakkara oli ennen kyllä älyttömän hyvä, mutta siihen on työnnetty rasvaa, että siinä on semmoisia valkoisia rasvapalloja, olipa huonoa. Eräs katsoja tämä sanoi, kun mä suosittelin, hän kävi ostaa ja sanoi, että se oli ihan rasvaa. Mä sanoin, että niinhän se on. Tai mä totesin, että niinhän se on. Kävi itse ostamassa. Katja, että vakuutusyhtiö kyllä maksaa kaikki pienet autojen lunastukset, se on mukisematta, mutta sitten kun pitää alkaa maksaa loppuilman korvauksia, niin siihen tulee stoppiin. Jokisamppa tykkää Atrian punaisesta. Jokisamppa, sä oot nyt vähän liikaa sen Atria keskeinen siellä. Mutta joo, en mä sano nyt en välttämättä huonoinen Atriankaan, mutta kun kyllä me ostetaan periaatteessa ne omalla alueella, kun asutaan, ne tuotteet on sitä luokkaa myöskin. Katsotaan rakennuspalatkin ennen maksuivat, nyt alkaneet niissäkin ahneeksi ja selittelet viimeiseen asti, ettei tarvitse maksaa kuin minimi. Niinhän se on.
Toi vakuuttaminenkin on vähän, no kyllä siitä jonkunnäköisen turvan saa, mutta ei se nyt korvaa sitä, mitä sen pitäisi. Että kaikkia nämä on kusetusta. Miettikää sitä, Seppo. Nyt, Seppo, pistä sinäkin foliohattu päähän ja syvälle. Niin meillä on nämä vakuutus- ja nämä eläkesysteemit. Tämähän on niin törkeätä ihmisen vedätystä kuin voi olla. Me maksetaan joku eläkemaksu, mutta sitten se, ei, se kerryttää vain eläkeyhtiöiden varallisuutta. Eli periaatteessa meillä pitäisi olla sillä tavalla, että kun me maksetaan eläkemaksuja, niin ne jäisi jonnekin talteen ja maksaisi korkoa eläkkeen maksajalle, mutta nythän niin ei tapahdu. Kaatisot, Kivikylän makkarat on parhautta vai mitä, Runnari? Mun mielestä ne Kivikylän tuotteet on aika huonoja kyllä. Että mä muistan joskus oli nämä Kivikylän lihapullat, mutta kun ne nykyisellään ne on semmoisia kuivia kenttyröitä ja paha jälkimaku, eli en kyllä mainostaisi Kivikylää. Joskus oli se niin sanottu kiekuralenkki, taisi olla Kivikylää, ja sekin pilattiin sitten jossain vaiheessa. Kyllä se HK-lenkki on Katja se ainut oikea makkara. Ja sitten jos puhutaan grillimakkarasta, se on se popsi, halvin niin siinä on ainakin riittävästi jauhoja. Koska grillimakkarassa pitää olla jauhoja, että se on semmoinen purutuntuma ja maku on hyvä. Eli siihen kun lisätään lihaa, niin sen maku kärsii kyllä mun mielestä. Mä katsoin tuossa, kun oli Wilhelmiina, onko se Snellmanin Wilhelmiina lihaisa grillimakkara, mistään en pystynyt selvittämään äkkipäätä, että mikä sen lihaprosentti on. Eli kun katsoo Wilhelmiinan, kysytään tekoälyltä. Mikä on Wilhelmiina makkaraa, grillimakkaran lihaprosentti? Tämä lukee monelle ainoa lihaisa makkara. Tuossa lukee, että lihapitoisuus 77, mutta mistä se selviää? Ei se riitä, että saunaseurat siitä kirjoittaa. Tässä kun mä katson esimerkiksi tämä Wilhelmiina 400 A-luokan lihansyöjille. Monille lihaisa makkara, mutta mistä se lihamäärä näkyy? Ei mistään. Ei ainakaan täältä Atrian sivulta. Ei Atrian sivulla tässä ei näy kyllä lihan määrää. Kerrotaan vaan, että se on lihaisa A-luokan lihansyöjille, mutta eipä näy. Oliko tämä tuote sinun makuusi, niin ainoastaan pystyy tykkäämään tuotteesta. Mutta joo, tässä ei lihan määrää ei kyllä näy. Joo, tämä on Atria valmistunut Wilhelmiina. Mä en muista, mikä se oli sen Poprillin. Se oli joskus T-kaupassa oli vastaava tuote. Mutta tästä ei löydy kyllä lihaprosenttia. Kyllä mun mielestä tässä olisi hyvä olla se lihaprosentti. Kerrotaan vaan A-luokan lihansyöjille, mutta ei kerrota noin lihan määrää. Muunneltu Kivikylän makkarat oli parhaita, kunnes laatu putosi myöhemmin. Muistan hullun tuhti makkara alkuun oli parempaa kyllä. Enkä ole ainut, joka näin sanoo. Mun mielestä lihapullissa kävi samalla lailla, että se maku huononi ja ne tuli semmoisessa niin kuivemmiksi ja jälkimaku tuli paljon pahemmaksi, että ne on huonontunut. Erittäin hyvä, jos Snellmanin kunnon lisäaineet on rillimakkara, se vasta hyvänkin. Lihapitoisuus vähän vaille 90%. Katsotaanpas, pitääkö se paikkaansa.
Tuossa on kunnon grillimakkara, niin katsotaan löytyykö mitään. Tässä lukee, että lihapitoisuus 86% lukee tuossa paketissa, mutta mikä on totuus? No niin, tässä kun katson ainekset, porsaanliha, suomi, vesi, naudanliha. Mutta ei tässä ole kerrottu sitä paljonko sitä sitten on. Tuossa paketissa lukee 86%, mutta se pitäisi tuotetiedoissa lukea myöskin. Eli kyllä tässä jotain nyt meitä taas huijataan, mä oon sitä mieltä. 14 grammaa proteiinia. Eli 100 grammassa, mä otan nyt tekoälyn tähän avuksi. Katsotaan. Kuinka paljon lihassa, porsaanliha ja naudanlihassa on proteiinia 100 grammassa? Tässä on lihojen keskimääräiset proteiinimäärät 100 grammaa kohden. Naudanliha noin 20-26 grammaa riippuen rasvaprosentista. Porsaanliha noin 19-25 grammaa. Broileri liha yleisesti noin 22-27 grammaa. Hei, tästä jos äkkipäätä katsotaan, niin se ei täsmää tuo proteiinin määrä tuohon lihaisaan. Eli siinä on liian vähän proteiinia, jos on 86%, pitäisi olla lihapitoisuus, niin se ei täsmää. Mitäs tähän sanot, erittäin hyvin sanottu? Ei täsmää tuo lukema. Katsot Leon tekoäly tiesi markkinoilla saatu runsaasti näitä lihaisia makkaroita, esimerkiksi Kivikylä Hulluntuhti, Atria Hiilos, lihaisa grillimakkara sieltä perätään 86-87. Mutta tuossa mä just otin tuossa esimerkin, että vaikka lihaprosentti olisi 86, niin proteiinimäärä ei täsmää, Katja. Mitäs me tähän sanomme? Eli mä en oikein usko näitä juttuja. Alkuaikaan edes Turusta saanut Hulluntuhtia, vai Rauma ympärillä sai kyllä, kunnes homma laajeni. Mutta eikö toi ole toi Huittisista toi Hulluntuhti? Eikö se ole Huittisten makkaratehtaalta lähtöisin toi? Siis, niin tämä on 86% on tossa. Tuolla on lisäaineet, on grillimakkara. Okei, katsotaan se. Tämä on ihan samat tuotetiedot. Eli proteiinin määrä. Sama 14 grammaa, ihan samat tuotteet on tässäkin. 86%, kunnon lisäaineet on grillimakkara. Sama 86 kuin oli tuolla toisellakin. Jalapeno 76. Mä en tiedä, miten se määritellään, että Muunneltu, että aluksi Hulluntuhti oli ryynimakkaraa lihasempaa, nykyään on paljon hienompaa kunnon seulan vuoksi. Katja, sä oot lihapitoisuus on 86, lopet 14 vettä, mausteita, suolaa, silavaa eli rasvaa. Lihamakkaroissa rasvamäärä on usein pienempi kuin perinteisessä makkaroissa korkean lihapitoisuuden takia. Joo, mutta lihassahan sitä rasvaa samalla lailla, että sehän on prosentti, pitäisi pysyä proteiiniprosentti samana. Eihän se lihakaan ole täysin rasvatonta.
En mä jaksa noita kaikkia käydä läpi. Me käytiin tuossa vaan, kun erittäin hyvin sanoton 26%, niin epäilen kyllä vahvasti noita tietoja. Joo, Kivikylä Laini huittisi kyllä. Mikko aloitti ja poika Jani jatkoi tehtailua. Joo. Muunnetut, oliko Kivikylä makkara nimeltä aluksi, kunnes muuttui hullun tuhdiksi? Se voi olla, kun hullumies huittisista syö enemmän kuin tienaa, niin siitä se varmaan tuli toi nimenmuutos sitten, joo. Mutta kyllähän se tiedätte itsekin jokainen, että elintarviketeollisuus meitä näissä huijaa ja noissa määrissä. Annetaan niin hämääviä tietoja ja muuta. Ja tuossakin tuossa tuotetiedossa ei löydy sitä makkaran tuotetiedossa ei löydy sitä lihan määrää. Se lukee vaan siellä paketin edessä, mutta se ei mun mielestä kerro oikeastaan paljon mitään. Kaatinen proteiinia Kivikylässä 13,3. Niin, ja jos se olisi niin, no joo, nämä on tämmöisiä, mitä siinä sitten on. Kuka teistä luottaa valmistajien merkintöihin ja muihin? Ei se ihme, että meille voidaan syöttää mitä vaan, kun me uskotaan, mitä paketeissa lukee. Ja nythän meillä on tehty kaupoissa sillä tavalla, kun meille myydään tuotteita, ne on niin pienellä tekstillä ja vaikeasti luettavissa, että täytyy, jos makkarapaketin haet, sun täytyy tunti käyttää aikaa ja suurennuslasi, että sä pystyt yleensä lukemaan, mitä siinä on. Ja sitten noin kooditkin on laitettu lisäaineisiin, niin pistetty koodin muodossa, että sekin pitää erikseen aina selvittää. Eli kyllähän se vaatii niin paljon aikaa, että jos sä haluat selvittää, mitä kauppa sulle myy. Helpointa ostaa se liha valmiina ja itse pistää lihamyllyyn. Katsotaan, että parempi vaan syödä rehellistä lihaa, kalaa, kanaa, kasviksi eikä prosessoituja. Niin, katsotaan ja kananmuni. Sinilakki sanoo, että itse huomannut, että se halvin makkara maistuu parhaimmalle. Mä oon samaa mieltä, se popsi rillimakkara, se on parhaan makuinen grillattuna. Ja toki suuri osa siinä on poprillihan se on nimeltään, katsotaanpa se vielä. Poprillin nimeltään, niin siinä on mun mielestä se on hyvä niin kuin rillimakkara. Lihat sitten erikseen. Lihana voi erikseen sitten rillata. 1,5 euroa maksaa vain 4 makkaraan, se ei ole paljon kyllä sitten. 3,40 senttiä kipale. Proteiini on 10 grammaa, mutta tässäkään ei tietysti kerrota lihan määrää. Lihapitoisuus 11% tuolla. Koneellisesti erotettu liha, broileri, porsas, vesi, suomalainen liha, porsas, nauta, kalkkuna. Mikä takia ne on muuten laitettu erikseen? Koneellisesti on erotettu broileri, porsas, sitten erikseen on laitettu porsas, nauta, kalkkuna. Perunajauho, kamara, eli nahka, silava, naudanrasva, jodioitu suola, stabilointiaineet, tapiola, tärkkelys. Sitten siinä on työnnetty lihaproteiini, perunakuitu, arome, chili, koriantinen, valkoisen kuminan, paprika, askorbiinihappo, makkarakuonena porsaan suoli, lihapitoisuus 11. Liha ja lihaan verrattavat valmistusaineet yhteensä 55%, laktoositon, gluteeniton, proteiinipitoinen, voimakas suolainen. Eli tämähän on ihan hyvä tuote tämä poprilli, vai mitä Seppo sanoo? Käytkö Seppo tänään hakemassa poprillia ja voit siellä työmaan taukotilossa maistella sitä sivistyneesti? Liha, lihana ja makkara, makkara, näin se on. Kyllä mä oon samaa mieltä.
Muunneltu, että Kivikylä alkoi lihan palvaamisen kotonaan, sillä lähti isommaksi. Joo, niin se varmaan on, että näihin monet leipomot ja muut on lähtenyt. Siinä on kaikki elukat laitettu yhteen pakettiin, ehkä siksi se on niin namia. Seppo ei kuulemma syö paskaa. Nyt on Sepolla paha aamu, vaikka ei, onks vielä aamu? Oh. Voi Seppo, kun sulla aina niin pahalla tuulella. Toivottavasti Seppo nyt päivä jatkuu paremmin, kun sitten kun mä lopetan tämän lähetyksen, niin sullakin päivä lähtee parempaan suuntaan. Se on ikävää Seppo, että sulle ei mene nyt oikein hyvin, mutta toivotaan, että pistä Seppo yläpeukku nyt kuitenkin, niin se voi piristää sun mieltäsi paljonkin. Vai piristääkö, en minä tiedä. Mutta joo, tuommoinen HK-lenkkihän on periaatteessa se on pakkorako, jos haluaa lenkkimakkaraa. Toi Kivikylän se ei ole kyllä enää hyvä, eikä sitten se, mä oon sitä hullun tuhtia, mutta sehän nyt on lähinnä sitten, mä mietin mihin se kävisi, uunimakkaraksi ehkä voisi käydä. Tai keittää sitä, en tiedä oikein. Ei se nyt mikään erikoinen makuelämys. HK on siitä hyvä, että sitä pystyy vetämään kylmänä ja lämpimänä. Ja kyllähän parhaat uunimakkarat tulee HK-lenkkiä juustoon. Joskus oli aikana se kiekura-lenkki, sitä ei varmaan ole. Niin sitä tuli joskus, niin kuin, mäkin kävin kuntosalilla silloin, niin mulla oli eväänä kiekura-lenkki, niin se oli hyvä, kun siitä aina nappasi vaan pätkän ja söi sen ja jatkoi matkaa. Mietipä Seppo, miten hyvä ruoka se on ollut, tuo kiekura-lenkki aikoina. Ei sitäkään varmaan ole, jos on, niin se ei varmaan ole samanlaista. Joo, ei tullut ainakaan kuvahakua. Tuli pudottu köysi, sininen lenkki. Jos ei se ole lenkki, jos on makkara. Joo, ei tuu haulla semmoista tänne. Ei tästä muuten hirveän monta vuotta ole, kun niin sitä tuli ostettua. Helvetti nälkähän tässä tulee. Joo, ei täältä löydy sitä samaa enää. Mun mielestä se oli hyvä makkara, kun se oli semmoinen, että kun mä olin töissäkin, niin lounasaika, kun oli kauppaan menin, mä ostin pari tomaattia ja sitten tämmöisen kiekuralenkin. Niin sitten mä menin autoon, istuin ja otin siitä kiekurasta, otin sitä makkaraa ja tomaatti toisessa kädessä. Se oli hyvä lounas kyllä. Se tuli todella monta kertaa syötyä. Nopea, maukas ja hyvä. Tomaatti ja kiekura-lenkistä pätkä. Mutta kaikki pilataan. Katja koitti uunimakkaraa HK:lta, niin hitto mitä paskaa, Vilhelm paljon parempi. Miten sä voit epäonnistua HK-uunimakkaraan? Se on erittäin. Airfryerissa tulee tosi makiat makkarat. Kai sä muistit ottaa sen muovikuoren, Katja, pois siitä. HK-lenkistä pitää se muovikuori ottaa pois. Kai sä muistit poistaa. Joo. Joo. Mutta nämä on makuasioita monesti, mutta kyllä nuo makkarat on mennyt huonoon suuntaan. Että se 70-80-luvun HK-lenkki oli hyvä ja 50-luvun Suomi-makkara, mutta kaikki on mennyt päin persettä. Kerppeensä Atrilli on pettymys. Onko siinä ainoa broileri ja muun siipikarjan lihaa?
Mä epäilen kuule, että toi siipikarja makkaroihin tuli 90-luvulla. Jotenkin mulla on semmoinen ajatus, että ennen sitä ei ollut. Siinä oli yleensä sianliha tai naudanliha ja hevosenlihakin oli monesti. Niin periaatteessa tuo siipikara syrjäytti sen hevosenlihan jossain. Monissa makkaroissa oli hevosenlihaa vielä 80-luvullakin. Mutta sitten ilmeisesti tämä lama, 90-luvun lama teki sen, että sitä siipikarjaa ruvettiin työntämään. Mutta se on tietysti näin, että turhaa tästä on urputtaa näistä ruuista, koska mähän on semmoinen vanha jänttyrä, mikä on syönyt mitä on saanut ja leikkinyt käpylehmillä aikoinaan. Niin nykyaikana ihmiset syö mitä ne haluaa. Ne käy esimerkiksi Subwayssa syömässä, mitä mä en pysty sitä konseptia ymmärtämään. Toki mä ymmärrän, että joku tekee supleipiä ja joku niitä syö, mutta mun mielestä se on niin ajatuksenakin niin etova. Ja ne väritkin on niin päin perseestä, että mutta ihmiset tekee näin, ja toinen asia on sitten energiajuomat. Mä en ymmärrä, miksi niitä juomaan. Toki hyvä, että juodaan, niin joskus saattaa tölkki löytyä tienposkesta, mutta mä en voi käsittää, miksi energiajuomia juodaan. Se on meidän juomateollisuus tekee nuorille energiajuomat. Siitä on helppo siirtyä sitten kaljan juomiseen. Näin mä luulisin. Eli tässäkin meitä viedään. Mutta joo, nyt kun puhuin tuossa alussa vielä tuosta, kun viinan kotiin kuljetus, niin kyllä mä ajattelin, että mä tilaan tuolta Espanjasta noista tekuilla kermaliköreitä muutamia, jos löytyy verkkokaupasta. Ne oli aika hyvän olosia. En mä tiedä, onko ne hyvän makuisia, mä oon maistanut, mutta jotenkin kiehtoo ne pullat niin kuin ajatuksena. Jos vaan päiväykset riittää, niin. Sitten jos joskus tekee mieli, että alkoholi, mulla on ainakin mitä ottaa. Toki on minulla nytkin muutama pullo, mutta en ole ottamassa nyt. Mutta joskus, kato, maailma etenee tässä. Jokisamppelu energiajuomia toisella tavoin todella harvoin tölkillisen. Mäpä kerron sulle Jokisamppa yhden jutun, mikä on parempi vaihtoehto. Paljon toi maksaa muuten toi energiajuoma? No niin, nyt Jokisamppa semmoinen, mitä mä itse niin kuin on tässä nyt älysin tämän tuotteen hyvyyden. Eli mä tuolla kesäisin paljon liikun pitkin Suomea ja tulee käytyä joskus ABC:llä ja muulla niin kahvilla. 2,83 € rupeaa kahvit olemaan. Ja eikä ne mitään makuelämyksiä kyllä ole. Et yleensä kahvin kanssa pitää ottaa joku pullakin, että se saa jonkun maun siihen tapahtumaan. Mutta Kerppeni arvas jääteetä, kyllä. Ei jääteetä, vaan jääkahvia. En mä puhu jäätee, ei ole kyllä mun mieleen, mutta jääkahvi. Eli mietipä Jokisamppa, tässä on jääkahvi, tai kylmäkahvi, ei tämä jäätä ole, mutta kylmäkahvi. Niin jos miettii näitä juttuja, niin tässähän on kofeiini, niin 25 milligrammaa 100 millilitrassa. Ja mun mielestä se oli jotenkin puolet siitä, mitä kahvissa on kofeiini. Mä en tiedä paljon energiajuomassa on, mutta energiajuomahan on, siinä on kofeiinia ja sitten siinä on sokeria ja makeutusaineet. Se on hyvin epäterveellinen juoma. Jos vertaa esimerkiksi tähän kylmäkahviin, kun katsoo, niin tässä on proteiinikin 3,2 100 ja tässä on siis 2,5 100 millilitraa, eli tässä tulee 6 melkein 8 vähän yli 8 grammaa proteiinia tulee tästä, eli tämä on proteiinipitoinen. Ja vähän siinä on suolaa, rasvaa on vain 1,8 grammaa. Energiaa 65 kilokaloria, että tästä tulee se 1,5 kaloria myöskin.
Niin Ja tämän hintaan, tämä oli tuossa, kun mä oon kiertänyt jonkun verran, niin jossain paikoissa tämä saa 2 pönikkää 4 eurolla, niin 2 €. Yksittäinen osto taisi olla 2,80. Eli periaatteessa, oliko se niin paljon? Periaatteessa se on vähän niin kuin tuon kahvin hintainen. 2,80. Niin tämähän on erittäin hyvä tuote, tämä kylmä kahvi. Laktoositonta maitoa, espressokahvia, sokeri, väriainetta, aromeita. UHT käsitellyt. Eli tämä on kyllä 100 kertaa parempi juoma kuin tuo energiajuoma. Ja tämä on paremman makuinenkin vielä. Ja tässä on sitä kofeiinia. Paljonko energiajuomassa on kofeiinia? Paljonko energiajuomassa ja Red Bull on kofeiinia? 32 milligrammaa kautta 100 millilitraa. Standardikokoinen 250 millilitraa tölkki sisältää 80 milligrammaa kofeiinia. Eli 32 on tuossa energiajuomassa ja tässä on 25, eli tässä on vähemmän kofeiinia. Ja maku on ihan ylivoimainen. Paljonko Red Bullissa on 100 millilitraa sokeria? 250 millilitran tölkki sisältää yhteensä 27,5 grammaa sokeria. Red Bullissa on 11 grammaa sokeria 100 millilitraa kohti. Eli toisin sanoen tämmöinen Fretsa kylmäkahvijuoma on terveellisesti parempi kuin tämmöinen Red Bulli. Perinteisessä Fretsa kylmäkahvissa on noin 7,7 grammaa sokeria ja Red Bullissa 11 grammaa sokeria 100 millilitraa kohti, joten sokerin määrässä mitattuna Fretsa sisältää sitä vähemmän. Lisäksi Fretsa pohjautuu maitoon, jolloin siitä saa proteiinia ja kalsiumia, kun taas Red Bull on pitkälti sokerivettä ja lisäaineita. Terveellisyys riippuu kuitenkin näkökulmasta, sillä maitopohjaisessa Fretsassa on enemmän kaloreita ja rasvaa kuin energiajuomassa. Molemmista on olemassa myös täysin sokerittomat versiot. No tuommoinen pieni määrä sokeria on hyväksi ihmiselle, älä nyt rupea sekoilemaan. Pieni määrä sokeria tai hiilihydraatteja toimii kehon ja erityisesti aivojen nopeana energian lähteenä. Kohtuullisesti nautittuna Eli toisin sanoen tuossa energiajuomassa ei ole mitään terveydelle hyödyllistä. Red Bullista ei saa perinteisiä ravintoaineita, kuten vitamiineja tai mineraaleja, merkittäviä määriä. Sen B-vitamiinit ja tauriini voivat tukea energia-aineen vaihduntaa ja vireystilaa, mutta juoman hyöty rajoittuu lähinnä kofeiinin tuomaan hetkelliseen piristykseen. Eli toisin sanoen terveyden kannalta Fretsa on parempi juoma. Vastaus tähän nyt. Kyllä, sokerin ja ravintoaineiden valossa Fretsa on parempi valinta. Se sisältää vähemmän sokeria ja antaa maidosta proteiinia sekä kalsiumia, kun taas Red Bull tarjoaa lähinnä tyhjiä kaloreita ja kofeiinia. Liines kuulit Jokisamppa, siirry Fretsaan. Katja, saat pikakahvin Nescafe 50-80 grammaa kofeiinia kupillissa, noita tulee vedettyä vaikka kuin ja paljon päivässä. Joo, se yllättää, kun rupeaa katsoa niitä määriä. Ja kahvissakin on paljon enemmän, että periaatteessa mä tykkään näistä kylmäkahveista. Toki tässä on maitoa, mutta se määrä on niin vähäinen, jos ei näitä nyt 10 tölkkiä vedä. Arikorvan mielestä Koskenkorva tasapainottaa Red Bull. Miksi sitä pitäisi Arikorva juoda? Se on kamalan pahan makusta, mutta niin se on Koskenkorvakin. Onko se silloin, jos juo tuommoista pahanmakuista juomaa, niin siihen pitää laittaa toinen pahanmakuinen mukaan sitten, en tiedä. Mutta mä oon kyllä hyvin ylpeä, tai ylpeä ole.
vaan hyvin iloinen olen siitä, että mä olen ruvennut uskomaan näihin kylmäkahveihin. Mä olen siis vastustanut näitä, kuten tiedätte, mä olen semmoinen perinteinen, no Seppo toki tietää, että mä olen hyvin joustava ja tämmöinen mukautuvainen, mutta muuten ajateltuna mä olen uutuuksille aika vieraasti lämpenen uutuuksille ja tämä kylmä kahvi mä pidin ihan typeränä ajatuksena, että miksi juo joku kylmänä kahvia. Mutta eihän tämä ole siis kahvia kylmänä. Eli tässä on kofeiini, mutta eihän tämä mitään kahvia ole. Eli kylmänä kahvi ei ole kyllä hyvää, mutta tämähän ei ole mitään kahvia kylmänä. R-kioskilla on nyt tarjouksessa joku kylmä kahvi, mitä voi itse maustaa. Kävin testaan, 4,5 € maksaa se. Voi itse pistää jäitä siihen muuta, mutta se ei ole kyllä niin hyvä, mitä tämä esimerkiksi on. Joo, eli tuossa nyt, jos tuossa matkaa tien päällä, niin APC:llä voi käydä vessassa ja sitten ostaa tuommoisen kylmäkahvin sieltä. Ari Korvas, olet kysynyt tekoilla, että mitä jäärä tarkoittaa. No ei mun tarvitse sitä kysyä, sehän on hyönteinen, metsässä elävä hyönteinen. Koppakuoriainen joku vastaava. Enhän mä kysy tekoälyt semmoisia, mitkä mä itsekin tiedän, Ari Korva. Minä olen metsässä syntynyt. Mutta se on sitten, miten muistaa, oliko se tukkipuissa tämä jäärä, paineli menemään. Mutta joo, 2 tuntia 22 minuuttia tuossa tässä häirinnyt teidän elämäänne ja te olisitte ehtineet tässä välissä jo tuhlaamaan veronpalautuksiakin moneen kertaan, mutta mä vähän viivyttelin tuonne, mutta lopetetaan lähetys, niin pääsette törsäämään veronpalautuksianne. Mukavaa päivänjatkoa kaikille ja mukavaa tulevaa viikonloppua ja eiköhän se tästä taas päivä lähde käyntiin.